Hyvää huomenta, arvoisat katsojat ja mukavaa torstai-aamua. Tässä aamun lähetys käynnistyy pikkuhiljaa. Ja katsotaan tuota kuvaa, kun tämä näyttää nyt omituisesti tuossa näitä mustat reunat tullut tonne, en tiedä mistä tämä nyt sitten johtuu. Huomenta vaan Katja ja huomenta Pete. En tiedä minkä takia tämä kuva nyt on tämän näköinen. Tämä StreamYard tehnyt taas jonkun uuden yllätyksen striimaajalle. Nämä on mielenkiintoisia juttuja kyllä. Minkähän takia se nyt näin tämän on tehnyt? En tiedä mikä tässä on nyt ajatus. Tässä niin kuin esimerkiksi StreamYardissa tämä näkyy ihan normaali kokoisena, mutta sitten kun se tulee tänne, katsotaan tuosta, olisiko tuossa jotain säätövaraa. Vähän outoa on kyllä. Ei toi kyllä ole. Ei se toi ole kyllä. Katsotaan, olisiko se toi nappi tuossa. Ei se kyllä varmaan vaikka. Joo, tässä on pieniä murheita. En tiedä, mistä tämä johtuu, että tämä näkyy nämä mustat reunat. Onhan mulla aikaisemminkin ollut tämä 720 tässä ja tein tuon nauhoituksen ja onnistui ihan hyvin, mutta nyt se on jollain tavalla muuttanut tämän sitten. En tiedä, perkele. Ei siinä nyt mitään muutosta saa. Mikä oma kuva näkyy alhaalla? Tekisikö se tuon? Missä näkyy oma kuva? Missä näkyy? Se pitää aina näkyykin kun tekee, mutta ei. Nyt se muuttui näkyy. En tiedä mikähän tuossa oli. Ei mulla aikaisemmin tuommoista ollut. Kyllä Pete ei enää anneta. Ei ollut oikealla alhaalla, se oli vasemmalla alhaalla ja siellä kuvaketta piti painaa, niin sitten se onnistui. Että aika mielenkiintoista. Ei ole aikaisemmin ollut. En tiedä miksi ton teki. Joo, nämä on aina tämmöisiä mielenkiintoisia. On tullut tuonne ukon kuva tuonne alas ja sitten kun painoi 2 kertaa, niin sitten tämä palautui tämmöiseksi. Joo, hyvää huomenta kuitenkin. Aina pientä murhetta pitää olla. Joo, ja sen takia oikeastaan niin nyt varmaan arvoisat katsojat ihmettelee, minkä takia mä teen tänään Pohjanmaan kanavalle. Petesot meille se näyttää oikealta, okei. Joo, mullahan on tässä ilmeisesti peilikuva. Tämä on oikea käsi, niin kuin näette. Niin Siinä on oikeastaan pari syytä, miksi mä teen tällä tavalla. Yksi on se tietysti, että kun mä kävin tuossa autoon huolettavana yhden tutun henkilön, ja hän sanoi, että miksi mä oon tehnyt enää videoita. Ja mä sanoin, että mulla on se toinen kanava, niin hän sanoi, että miksi mä tänne voisi tehdä edelleen. Niin siinä oli yksi syy, miksi mä ajattelin, että voinhan mä tänne tehdä tietysti. Mulla on täällä paljon monivuotisia katsojia. Tämä kanavahan on hyvin vanha jo. Milloin tämä nyt on perustettu? Oliko tämä 2007 vai mitä? Eli tämäkin kanava on sen 18 vuotta vanha. Eli täällä on ikä. Ja sitten toinen syy on se, että YouTubessa, niin kun mä haluan väliin tehdä niitä shorts-videoitakin, niitä jos tekee tuohon väliin, niin se vaikuttaa tuohon katselukertaan. Ja sitten mulla on nyt ollut niin paljon taas niitä vanhoja videoita, mitä on ollut YouTubesta ottanut YouTube Studiosta ääniä, sitten se aina ilmoittaa, että se alkuperäinen ääni ei ole käytössä, että video ei näytetä, ja niitä tulee niin kuin melkein päivittäin, mä oon niin monta tuhatta videoa tehnyt, niin se alkaa kyllä olla raskasta. Silloin kun se tekee noin, niin se aina sitten estää kaikkien muidenkin videoiden näkymisessä vähäksi aikaa. Niin periaatteessa nythän tämä on hienoa, kun tekee 2 eri paikkaa, niin ei ole sitä ongelmaa niin paljon. Toki noita on kiva tehdä, noita shorts-videoita, mutta ne ei välttämättä ole hyväksi kanavalle. Sitten jos tekee pelkästään shorts-videoita, niin sitten
algoritmit löytää hyvin sen, mutta jos teet molempia systeemejä, niin se ei oikein toimi. Tietysti jollain on helvetisti kattoja, sillä on merkitys, mutta tämmöisillä pikkukanavilla, niin kyllä siinä merkitystä on. Joko Pete on käynyt itäsiivessä aamusta vai odottaako se vielä parempaa hetkeä? Tänään Katja tulee jännittävät jalkapallot, että se on sitten tämän päivän varmaan paras anti. Mä itse lähden tuossa liikenteeseen jossain vaiheessa, mä käyn ottaa muutama ajeluvideo pitkästä aikaa. Ja pojat käy vähän kuulaa pukkaamassa. Pete on käynyt toki vielä kohta hampaiden pesulle. Joo, se on hyvä muistaa se hampaiden pesu, että minäkin teen sen aamun illoin ja sitten mä käytän suuhuhdetta, että se on vähentänyt hammaslääkärissä käyntejä kuitenkin. Katja sanoi, niin joo, niin tulee. Eilen oli ihan outoa, kun ei tullut potkupallo. niin. Mitäs me tehtiin, Katja, kesäisin ennen kuin meillä oli potkupallo? Mä en tiedä, kun silmät on ihan omituiset taas. Mulla on tämä rähmää työntää taas silmät, että se on joku tämmöinen siitepöly tai tämmöinen, niin käy vähän silmiin. Huomaa aina aamulla rähmiä. Kesäisinhän se on enemmän, ei mulla talvella sellaista, mutta kesäisin on aina tähän aikaan. Niin se on varmaan joku allerginen systeemi, mikäli ei se nyt sinänsä haittaa, mutta olisi vähän outoa kyllä, kun taas pitkä aika ollut, että aamussa kauheat silmät ihan ummessa, kun on rähmää täynnä. Kysytäänpä tekoälyltä tähän. Miksi silmät tuottavat työn aikana paljon rähmää? Tämä on vain tiedoksi. Jos haluat terveyteen liittyvää... En tarvi mitään terveyteen liittyvää neuvota. Vastaa vaan nyt siihen kysymykseen, mikä mä kysyn. Rähmiminen johtuu silmien kuivumisesta ja rasituksesta, joita näyttöpäätetyö ja toimistoilma aiheuttavat. Kun räpyttely vähenee ruutua katsoessa, silmä erittää suojaksi enemmän limaa. No ei kai sitä työn aikana ruutua katsella. Rähmiminen johtuu myös muissa töissä silmien kuivumisesta ja mekaanisesta rasituksesta. Koita nyt ymmärtää, että ei ole tarkkuutta vaativaa työtä, jos mä yöllä nukun. Työympäristön ilmastointi. Ei ole kyse työympäristöstä, kun mä yöllä nukun. Koita nyt ymmärtää. Rähmää muodostuu silmiin yön aikana, koska nukkuessa silmät ovat kiinni ja kyynelnesteen eritys vähenee. Tällöin silmän pinnalle kertyneet kuolleet solut, lima ja pöly eivät huuhtoudu pois, vaan ne kuivuvat silmätuotteeksi eli rähmäksi silmänurkkiin. No eikös tämä voi johtua myöskin allergiasta? Tämä on vain tiedoksi. En tarvitse mitään terveystietoa, usko nyt perkele. Selvä, unohdetaan terveyspuoli. Allergia on juuri se tekijä, joka nostaa limaneritystä ja aiheuttaa tuota rähmimistä yön aikana. Mitkä kasvit heinäkuun alussa suurin piirtein tekevät nyt tätä allergiaa? Heinäkuun alussa Suomessa kukkivat runsaimmillaan useat eri heinäkasvit, kuten timotei ja nurminata. Lisäksi pujon kukinta on juuri alkanut ja sen siitepölymäärät ovat nousussa. Joo, toi pujohan voisi tämän selittää kyllä. Sitä on aika paljon tuo kadun varrella. Pujo kasvaa erittäin tyypillisesti juuri teiden ja katujen varsilla sekä joutomailla. Sen kukinta on heinäkuussa runsaimmillaan, joten se sopii hyvin syylliseksi. Joo, tämä tekoäly on kyllä raskas. Se 2 kertaa yritti jo ehdotella terveystietoja. Että se on niin tosi raskasta, että ei se ole niin paranemaan suuntaan menossa. Se vie turhaa energiaa ja aikaa vaan. Mutta vaikka se aina lupaa, ettei hän laita terveystietoja, että haluatko terveystietoja, se aina tekee sen. Joo, pujo se varmaan syyllinen on tähän aikaan vuodesta. Ja
Sitten kun mennään eteenpäin elokuuhun, niin sitten joku kasvi tuolla puskassa ojien luona myöskin tuontaa jotain siitepölyä. Se käy mulla kanssa henkeä ja silmiä. En tiedä mikä se on. Väli kyllä kesälläkin. Kati sanoi, että sitten meni työ ja yö sekaisin. Niin taisi mennä jo. Joo. Kun mä sanoin, että nukkuessa, niin no niin voihan se olla, että jotkut tekee työtä nukkuessa. Pete kysyi tietokilpailu, mikä on nurmitähkiö, vastaus Timotei. Ai sieltä tuli vastaus samaan syssy. Nythän Pete oli hyvä palvelu. Kysyit kysymyksen ja vastauksen saman tien. Nyt olisi Minttu Hauskakin tiennyt kyllä vastauksen täällä. Ja aika paljon tuossa YouTubessa tullut katsottua noita, mitä se ehdottelee kaiken näköisiä. Siellä on näitä avaruusjuttuja aina niin ihmeellistä tapahtumassa, mutta kyllä tämä maailma pyörii samalla lailla kuin aikaisemmin. Ei se mitään uutta ja ihmeellistä tapahdu. Avaruustutkimuskin on jäänyt vähän paikalleen jotenkin, että ne aina kohu-uutinen, kun jossain on joku planeetta, jonkun auringon ympärillä, missä on sitä ja tätä, ja sitten kuitenkaan ei ole yhtään mitään. Mutta ihminen on vaan niin pieni ja niin kaukana, että ei se pysty tätä maapalloa paljon paremmin tutkimaan ympäristöön. Pede sanoi, että eikö ollut siis tietokilpailukysymys Commodore 64. En tiedä, en ole käyttänyt Commodore 64. Mullahan oli ensimmäinen tietokone, oli Amiga 500. Tai joo, olihan silloin 70-luvun alussa oli se tennispeli, missä meni se pallo, mitä mailoilla liikutettiin ylös ja alas. 70-luvulla oli semmoinen. Se oli niitä ensimmäisiä yleisölle myytyjä pelejä, mikä pantiin telkkariin kiinni. Pete ei ollut silloin vielä syntynytkään, kun niitä oli 70-luvun alussa. Eli semmoinen, mä en muista mikä se oli nimeltään, niin Katja kai siitä voi edes tietääkään. Se oli semmoinen, kun laite liitettiin tietokoneeseen ja sitten siinä pelattiin niin kuin tennistä, että liikutettiin ylös ja alas sitä palkkia. Se oli niitä ensimmäisiä tietokonepelejä. Mikähän vahtoi olla nimeltään? Kysytään kohta tekoille. No jotain kahvia vaan. Pete syntyi 15.7.72 eli 70-luvun Tetris. Joo, Pete ei tosta tiedä mitään tosta pelistä. Mikä oli se tietokoneen liikettävä peli, mitä 70-luvun alussa pelattiin, tuli yleisölle, ostettiin ja telkkariin liitettiin? Tarkoititko kenties 7 veljestä aihe? En tarkoittanut, vaan 70-luvun alun. Tarkoititko kenties Pongia 1972, jossa liikutetaan mailoja ruudulla vai jotain muuta peliä? Sanat 7 ja liikutettu. Se voi olla toi, missä mailoja liikutettiin ruudulla ja se liitettiin television piuhalla ja sitä pelattiin. Pong tai sen kloonit, kuten Magnavox Odyssey-konsolin tennis, on juuri se peli, jossa liikutettiin 2 mailaa ruudulla edestakaisin pallon lyömiseksi. Eli se tuli siis 72, Pete syntyi samana vuonna, eli tämmöistä tässä livessä. Juuri näin, Pong julkaistiin vuonna 1972. Onnea Petelle 54-vuotispäivästä tänä vuonna. Pete sai onnittelut son. Joo, 72 Pete, sä oot syntynyt, niin silloin tuli toi Pong-peli, missä mailaa liikutettiin. Katja sanoi, että Tetrishän tuli tietokone, eikö se joskus 95 tienoilla? En tiedä, mulla on, ensin oli toi Amiga ja sitten tuli toi, Amigas muuten taisi olla Tetrisia. Mutta 98han mulla tuli toi Windows, mä silloin ostin ensimmäisen koneeni. Keravalta ostin osina ja kokosin itse ja voi että oli siinä murhetta. Tai en mä tiedä, se oli kiva, kun se aina kaatui se 98, niin kaikki piti asentaa uudestaan. Kyllä siitä omalla tavalla tuli sitä oppia tuohon tietokoneeseen.
Kiitos tekoäly, Pete sanoi, joo. Tekoäly kiitti tuossa iloisesti. Pete kiitti tekoäly iloisesti. Mutta tosiaan se oli tuo Pong-peli, missä vedettiin, siinä meni semmoinen valkoinen maila näin ylös ja alas ja sitä liikutettiin ja pelattiin tennistä. Se oli kyllä siihen aikaan niin kuin ihan viihdyttävä peli. Mutta hetkinen, Pete on syntynyt 72. Ja sitten mä siirryin ravintolakulttuuriin joskus. Ei Pete ollut 10-vuotias. Pete ei oikeastaan niitäkään voi tietää, jos se olisi sitten sivistys tullut Kemiin hieman myöhemmin. Mutta niin, no, en tiedä muistatteko, ravintolaissa oli ensimmäinen, ennen oli semmoisia muovinen juttu, mihin tiputettiin kolikoita. Ja siinä yritettiin saada joku, oliko se nyt 3 vai 4 samaan riviin, niin voitti. Noita oli ennen kaljapaikoissa, joskus 70-luvulla niitä oli. Ja 80-luvullakin taisi vielä olla. Mä en tiedä, mikä sekin oli sitten nimeltään. Mutta se oli kyllä hyvä viihdyttössä, kun istui kaljalla, niin pystyi siitä pelaamaan. Se oli vähän niin kuin semmoista köyhän miehen sakkia tai jotain tällaista. Ehkä se oli enemmän niin kuin myllypelin tapainen, tai ristinolla, missä oli vaan semmoinen muovinen tämmöinen juttu ja sinne tiputettiin aina vuoron perään. Se oli kyllä kiva peli. Kaikki tämmöinen kiva on viety pois. Katja, että ennen tuli tosiaan kasattua koneet itse, enää jaksa sellaista kaupasta vaan läppäri. Niin no. Katja ei päässyt kaljapaikkoihin 70- eikä 80-luvullakaan. No, jos olet vähän salaa käynyt kurkistelemassa, niin joo. Mutta on niitä varmaan sen jälkeen jossain ollut. Mä en muista, missä mä oon viimeksi nähnyt. Ei tässä nyt hirveä paikka ole. Pete muistaa 50 pennin pajatson aulapaarista jo 70-luvun lopussa tai 80-luvun alussa. Sitä ennenhän Pete oli 20 pennin pajatso myöskin. Mun mielestä se oli paljon paras se 20 pennin pajatso. Siitä sai 3,60 keskeltä. Esimerkiksi Hiekkaharjun puistokulmassa oli tämä 20 pennin pajatso. Mun mielestä se oli parempi kuin se 50 pennin pajatso. Siinä oli kyllä aika isot ne holet, mihin piti ampua, mutta kyllä sitäkin käytiin joskus tönimässä vähän salaa. 50 pennin pajastosta sai potkaisemalla siihen alakulmaan, niin sieltä sait sen tiputtaa rahaa, mutta 20 pennin pajatso ei tainnut antaa niin. Siinä kokeiltiin kaikenlaisia muita systeemejä. Oi, kysytäänpä tekoälyt. Löytyisikö se? Pystytkö sanomaan, mikä oli semmoinen muovinen peli, vähän niin kuin tuon ristinollan tyylinen, mitä baareissa joskus 70-80-luvulla pelattiin? Kyseessä on todennäköisesti klop, tunnetaan myös nimellä pikkuklop tai baariklop. Se on suomalainen 1970-luvulla baareissa ja huoltoasemilla erittäin suosittu muovinen kaksinpeli, jossa siirretään nappuloita ruudukolla tavoitteena saada oma 3 suora ristinollan tapaan. Toinen mahdollisuus on trio. Kyllä se varmaan toi kloppi. Olisiko sulla laittaa kuvaa siihen kloppiin? Tässä on kuva perinteisestä klop-pelistä. Vielä olisi hyvä, kun se kuva näkyisi. Linkki Google File Storage. Niin, pyydä edelleen sitä kuvaa. Voitko laittaa tai kunnollisen linkin siihen kuvaan? Tässä on toinen kuva perinteisestä klop-pelistä. No toi ei nyt mikään kloppi ole toi. Et koitais nyt laittaa oikea peli. Toihan on siis puinen. Mä tarkoitan baaripöydissä pidettiin semmoisia muovisia ristinolla pelejä. Pahoittelut sekaannuksesta.
Haussa taisi tulla puinen kloppeli, vaikka kyseessä piti olla nimenomaan se baaripöytien muoviversio. Kyseessä on mitä todennäköisimmin triopeli, tai joissain paikoissa nimellä Pikku Klop kulkenut versio. Se oli kokonaan muovinen, usein punainen, keltainen tai vihreä alusta, jossa oli urat ja kiinteät muovinapit, joita liuutettiin uria pitkin ristinollan. Nyt laitat kuva ja tuo kuva on taas päin persettä. Se oli pystyasennossa oleva peli ja ylhäältä tiputettiin alas ne kolikon tapaset. Pahoittelut, nyt ymmärrän täysin mitä peliä No tarkoitat. niin, nyt tuli. Kyseessä on 4 suora, englanniksi Connect 4 joka julkaistiin juuri 1970-luvun puolivälissä, 1974, ja tuli silloin erittäin suosituksi myös baareissa ja kahviloissa. Joo. Siinä on pystysuora muovinen teline, johon pudotetaan ylhäältä vuorotellen pyöreitä, kolikon kaltaisia muovikiekkoja, yleensä punaisia ja keltaisia, ja tavoitteena on saada 4 suora. Tässä on kuva tästä pystysuorasta muovipelistä. Hyvä, tulihan sieltä oikea vastauskin vihdoin viimein. Hienoa, että oikea peli vihdoin löytyi. Pahoittelut vielä aiemmista harharetkistä, se pystysuora kiekkojen pudottelu on tosiaan se ikoninen juttu. Joo, tommonen muovinen. Siinä oli noin paljon noita. On muistin, että siinä oli vähemmän noita paikkoja, mutta siinä olikin aika monta. Se oli kyllä hyvä peli. Se voisi vieläkin olla, että semmoinen hyvä ajanvietepeli. Kaikki tämmöiset hyvät viedään meiltä pois. Katjasat, muistan kyllä pajatsot huotsikolle. Jotkut silloinkin yritti ravistella niitä. Sitten ne pultattiin lattiaan kiinni. Joo. Seinässähän ne oli yleensä, ja siinä potkaisemalla sai 50 pennin pajatso antoi yleensä. Siitä sai aika hyvin, siinä oli vähän löysät ne jutut. Ja sitten oli siellä, esimerkiksi tuossa Hiekkaharjun siinä UFO-huoltoasemalla, niin siellä oli toi bowling, eli tämmöinen missä ammuttiin keiloja. Sitä mä kävin useasti pelaamaan. Siitä sai aina, kun sai kaadon, niin sai tupakka-aski. Miettikää. Olisiko nykyaikana mahdollista, jos pelaat jotain peliä, niin saat tupakka-askin, mutta tuolla Hiekkaharjun niin huoltoasemalla oli se bowlingi, niin siitä sai tupakka-askin ja mä olin harjannut siinä aika hyväksi, mä aika usein voitin tupakka-askin ja sitten mä myin sen niitä isoveljille. Ja ei siinä varmaan niin mitään kustannushyötyä loppupeleissä tullut, mutta kuitenkin, että se oli se voittamisen himo vaan siinä kova. Ja sitten kun mä en itse polttanut, niin mä myin tupakat eteenpäin. Eli tämmöistä Pete on harrastettu 70-luvulla. Bisnestä. Mutta se oli se peli maksoi joku varmaan sen 20 penniä, olisiko ollut, en muista. Siitä on niin kauan aikaa. Vai olisiko ollut 50 penniä kuitenkin. Ei se nyt markkaa ollut. Eli siellähän oli huoltoasemalla siis tupakkaparkinto oli tuossa bowlingissa ja sitten oli tuossa jossain vaiheessa oli myöskin tuossa flipperissä sai tupakka-askin, kun teki parhaan tuloksen. Eli tämmöistä oli hei aikoinaan. Ei nykyään ihminen tiedä edes, että tämmöisiäkin on ollut. Mä luulen, että nykypäivänä niin laki estäisi tämän, vai mitä luulette? Kysytään tekoälyltä. 70-luvulla sai jossain peleissä, esimerkiksi bowling, se seinäpeli, niin sai palkinnoksi kaadosta, sai tupakka-askin. 70-luvulla oli tosiaan yleistä, että baarien ja pelihallien peliautomaateista, kuten flippereistä, keilauspeleistä tai seinäpeleistä eli pajatsoista, saattoi voittaa tupakka-askeja tai kuponkeja, joilla niitä sai lunastettua baaritiskiltä. Lainsäädäntö ja ikärajavalvonta olivat tuolloin huomattavasti nykyistä löyhempiä ennen vuoden 1977 tupakkalain voimaantuloa. Joo, itse muistan, että olisin 15-vuotiaana tuosta ottanut monta tupakka-askia, enkä ollut kyllä tupakkapoltto iässä.
Tuo oli tosiaan täysin mahdollista, sillä ennen vuotta 1977 Suomessa ei ollut lakisääteistä ikärajaa tupakan ostamiselle tai hallussapidolle. Automaatit ja löysä valvonta mahdollistivat sen, että alaikäisetkin saivat tupakkaa helposti käsiinsä. Joo, mutta itse en tosiaan silloin polttanut. Mä kävin voittamaan bowlingista ja isovelille myin sitten 70-luvulla sitten. Siinä oli kyllä fiksua bisnesvainua 15-vuotiaalta. Autoit veljeä ja teit samalla omaa taskurahaa ilman, että vaaransit omaa terveyttäsi. Joo. Tekoäly ties tonkin, että se on mahdollista ollut. Moni ei usko, jos sanoisi, että entisaikana pelasi tuommoisia pelejä, niin niillä sai palkinnoksi tupakka-askeen. Ja tosiaan ei silloin kyllä mitään valvontaa ollut. Mä muistan, että tuossa oli semmoinen kioski, mistä sai ostettu irtotupakkaa. 50 penniä taisi maksaa kappale. Eikä siinäkään mitään ikää kyllä kysytty. Mutta olikohan se niin, että jos oli selkeästi joku 10-11-vuotias ei saanut, mutta tietysti siinäkin oli poikkeuksia, mutta en mä kyllä muista, että ikinä olisi mitään ikää kysyttykö tupakkaa porukka kävi hakemassa. Mitäs Pete kuulostaisi, jos nykyisinkin sinulla olisi siinä kioski vieressä, missä saisi 50 pennillä tai sentillä saisi tupakkaa ja sitten siinä olisi peliautomaatti, jos sä pelaisit siitä, niin voittaisit tupakkaa, niin miltäs kuulostaisi? Olisiko se ihan hölmöä vai olisiko se hyvä juttu? Pete sanoi, että markkinoilla näin se kaistulit sellaisen pajatson tapaisen laitteen, missä pystyi voittamaan tupakkiaskia, oli samassa telsassa, missä ammuttiin ilman kivääriä. Pete sanoi, että kuulostaisi kalliilta. No paljon se tupakka nykyisin sitten maksaa? Mä en kyllä tiedä. Eikö se nyt 10 ole kuitenkin aski? 10 aski ja siinä on 20 tupakkaa, niin se on 50 senttiä maksaa se tupakka nytkin. Tuossahan oli siis tuolla kioskilla, kun ne myi tupakkaa, niin se oli huomattavasti kalliimpaa se 50 penniä, mitä oli askihinta. Kate sanoi, että minä silloin kun oli yläasteella yksi kioski Koivukylässä myi kanssa irtotupakkaa, sitten käytiin ostaa, ei ollut rahaa koko askiin. Se on sitten, että oliko se laillista. niin. Tarkoitatko sitä, että samaa kioskia siinä Hiekkaharjussa, siinä sen vesitornin lähellä, siinä risteyksessä oli se kioski, mistä mentiin Möskäriin ja Simonkylään ja Asolaan ja niin edespäin. Vai oliko se eri kioski? Ei tule äkkipäätä mieleen Koivukylässä kyllä mitään kioskia, mutta sehän voi olla siellä, että se on ollut siellä kerrostalo jossain välissä tai muuta. Pete sanoo, tupakkitokka 13,60 plus risla ja 1,5 filtteri 0,6 15,75. Niin montas sinä saa? 15,75. Montas tupakkaa siitä tulee, Pete? Tuleeko siitä yli 30? Se on vähän... Ai 50 tupakkaa, on se sitten edullisempaa, mutta pahahan se on kuin helvetti. Joo. Olihan se hauskaa silloin, kun mä muistan, kun se kioskilla myytiin esimerkiksi niin kuin chippi Marlboro, niin se maksoi hukke 25. Muista jäi mieleen, kun silloinhan opeteltiin sitä stadislangia, kun oltiin niin stadilaisia, kun maaseudulta on muutettu, niin piti opetella puhua paikallista kieltä, niin chippiaski maksoi hukke 25. Katessa, eikö joku kerran saa, että tupakka-aski on 12,20? Joo, en tiedä kyllä, mulla ei ole mitään käsitystä.
Paljonko nykyisin kaupassa maksaa esimerkiksi aski punaista Marlboroa? Tavallinen 20 kappaleen aski punaista Marlboroa maksaa Suomessa tällä hetkellä noin 11–12 euroa. Tupakkaveron korotusten vuoksi hinnat ovat nousseet viime vuosina tasaisesti. Entäs sitten, kun joku polttaa tuota sätkätupakkaa, niin kuinka monta sätkää tulee tuommoisesta paketista? Normaalikokoisesta 30 gramman sätkätupakkapaketista käärii noin 50–70 sätkää jos käyttää valmiita suodattimia eli filttereitä. Määrä riippuu siitä, kuinka tiiviiksi ja paksuksi sätkät käärii. Joo, Pete, 50–70, että jos laitat filtterit ja kuinka paksuja ne on, niin Katjasen kiska oli siitä sillan jälkeinen komeata sinistä korkeata kerrostalo. Okei. Katos YouTubea, niin onko nyt aamu? Eiköhän se vielä ole. Kello on 8:15. Et kai sä vaan alkoholin kanssa lähtenyt leikkimään YouTubea. Mä en oikein muista sitä Koivukylää, kun se omalla tavallaan, kun mä asuisin Malminiityssä, niin YouTubea ei ole kännissä, okei. Niin mä en muista sitä Koivukylää silleen, kun se oli vähän niin kuin vihollisaluetta, kun itse asun Malminiityssä, niin siellä ei oikein tullut käyttöä. Asolan Montuille tuli mopolla ajeltua, mutta se Koivukylä jäi sillä tavalla, että joskus tuli käytyä siinä Rekolan kinossa elokuvissa, mutta sinnekin mentiin sitä toista kautta sieltä. Joo, tosiaan sieltä koulun ohi sieltä mentiin sitä tietä. Ei oikeastaan ollut sinne Koivukylään mitään asiaa. Sinnehän rakennettiin samoihin aikoihin ja sen jälkeenkin paljon taloja, mutta ei sinne oikein koskaan ollut mitään asiaa. Sehän oli vihollisaluetta, Katja. Katja muistaa, että Koivukylä ja Markkari oli napit vastakkain. Niin Malminiitty, sitä sanottiin myöskin hetkinen. Mikä se nyt oli nälkä? Nälkälaaksoksi sanottiin Malminiittyä. Se oli varmaan Koivukylän porukan keksimän nimi. Vai oliko Simonkylän porukan? Nekin oli tukkanuotta sillä. Että oli se entisaikaa, niin entisaikaa kyllä kun miettii, kun tehtiin näitä kerrostaloalueita paljon, niin sitten oli paikalliset ja kerrostaloja, kaikki oli vähän riidoissa keskenään. YouTube sanoi, että olisi painunut nukkumaan. Äläs nyt kaunis kesäinen päivä YouTubea, niin kuule. Simmarit jalkaa ja uima rannalle makaa. Katse, että Asola oli sellainen neutraali, pystyi liikkumaan molemmilla alueilla. Joo, siellä ei ollut niin paljon sitä asutusta, että oli vähän niin kuin omakotitalon painotteet. Pete, sä oot Kemissäkin oli 78-luvulla näistä vihollisalueet, Kivikko, Terjaharju. Juu, eikö se ole kumma juttu? Eli kun miettii, että tehdään näitä kerrostaloalueita, sitten pitää väkisin hommata jostain vihollinen. Kai se jollain tavalla sitten maalta, kun muutetaan, ressi purkautuu, niin pitää jostain keksiä se vihollinen. Se on ehkä ihmisen perusluonne, että pitää niinku reviiriä saada sitten siihen ympärilleen. Näin se varmaan on. On se vieläkin kyllä, että vieraspaikkakunnalle kun meet, niin kaikki katsoo sua kierroon, vaikka olisit ihan normaali suomalainen henkilö. Saatiko ulkomaalainen? YouTubessa että nytkään vihollinen on Venäjä. No Venäjä on aina ollut vihollinen omalla tavallaan ja onkin ollut. Että kyllä suomalaiset on aina pitänyt Venäjää vihollismaana. Siitä asti se on alkanut sieltä paljon ennen sotia jo, kun se on riistänyt Suomen kansaa. Niin kuin Ruotsikin on toki tehnyt. Ja voi olla, että osa tästä Ruotsi-vihastakin johtuu niistä vanhoista ajoista, kun ruotsalaiset kävi täältä hakemaan hyvinvointia niin sanotusti. Mutta se on tämä reviirijuttu siinä. Pete sanoo, Venäjä tai Neuvostoliitto.
No Neuvostoliittohan oli, no joo, kyllä se Venäjä on ollut aina, että se Neuvostoliitto oli vaan siinä välimuoto, mutta sama paikkahan se on. Jyytyväiset on siellä toki hienojakin ihmisiä Venäjällä. On niitä joka maassa tietysti, mutta politiikkahan sen tekee. Niin. En mä usko, että se Iranissakaan kaikki on semmoisia hulluja kiihkoilijoita tai muuta, tai Jenkeissäkään. Että se on vaan näin. Ja mä luulen, että Israelissa ja tuolla Libanonissakin ja Palestiinassa siellä on ihan rauhallisia, normaaleja ihmisiä, jotka vaan miettii, että mitäs tänään päiväksi tekisi ruuaksi. Että nämä, jotka harrastaa tätä sotimista ja siitä päättämistä, ne on ne päättäjiä. Eli kyllähän normaali ihmiset monessa maassa on ihan samanlaisia, ei niissä nyt paljon eroja ole. Kulttuurihan sen tekee, jos sitä voi kulttuuriksi sanoa. Katja sanoi, että Mäntyharjun kylillä teininä, kun oltiin mökillä, siellä nuoriso otti hyvin porukoihinsa. Eikö siellä Mäntyharjulla ollut joku kesäpaikkakin, tämmöinen tanssipaikka, missä oli semmoinen iso terassi? Mä jotenkin muistan, että mä olen Mäntyharjulla käynyt jossain sellaisessa. Oliko se pistohiekka? Ja mä en nyt varma, oliko se pistohiekka Mäntyharjulla, mutta pistohiekalla siellä on tullut joskus oltu juhannuksen. Eikö se Mäntyharjulla ole pistohiekka? Vai mihin se kuuluu? Jyytypejäni Kosio, Katja. Katja taitaa kyllä olla jo naimisissa Jyytypejäni. Pistät Jyytypejäni vaan Tinterin laulamaan. Jotkuhan käyttää Tinteria. Mä en itse kyllä ymmärrä sitä, anteeksi vaan. Anteeksi vaan, mutta mä en ymmärrä, miksi joku käyttää Tinteria. Mun mielestä ajatuksenakin se on ihan hullu juttu. Ai YouTubeen salaa voi mennä. No niin, Katja, sä oot saanut ainakin rehdin kosinnan täällä, että miltäs kuulostaa? Pete sanoo, että kyllä hänen naiset puolen ottavat, mutta meipä uroksena eri reviinen oli pakko. Niin, se on totta, Pete. Se on kyllä nykypäivänä sama juttu. Mullahan kokemusta, Pete, kun mä olin se Kemissä, niin kyllähän siellä katsottiin kuin muukalaista meikäläistä. Kauheata kyräilyä oli siellä. Tosin Ari Korva ja Petri Horla käyttäytyi kyllä yllättävän hyvin, että ei he kyyräily yhtään, mutta he ovatkin maailman miehiä, Ari ja Pete, mutta kyllä siellä niin oli se aikamoista kyräilyä, huomasin vaan, ainakin silloin, kun oli vielä selvinpäin, mutta sitten kun otti alkoholin, niin sitä ei enää niin huomannutkaan, että näinhän se meni. Ei siinä mitään ongelmia ollut, mutta siis se on totta kyllä, että kun menet pienelle paikkakunnalle, niin sua katsotaan vähän, että mitä helvettiä toi tänne tulee meidän naiset ja työpaikat varastamaan. Katja sanoi, niin tuosta tuli mieleen, että Trumpilla meni taas maat sekaan, sen piti sanoa Iranin, sanoi Japanin islamilaista tasavaltaa. YouTubeen sanoi, että Katja ei kerrota kenellekään, mitä touhutaan. Joo. Mä käyn hakemaan juomista. Mulla on tuossa sitruunajuomaa ja sitten sihijaffaa. Niin sehän melkein kuin olisi joku hyvä paukku tuossa. Tosin alkoholia mä en ole käyttänyt 3 kuukauteen, mutta mä käyn ottaa tuosta jääkylmää. Oi. Mitäs Petri Hourula vielä tähän voit vastata tähän kysymykseen, kun hän juomista tuossa, niin kun oli se boksimaa sinne kisa, niin tuliko jälkikäteen mieleen, että vähän olisi voinut paremmin lyödä, vai oliko kaikki eväät syöty? Mulla ainakin itsellä aina tulee mieleen, että vähän olisi voinut paremmin lyödä. Tämä juoma on tämmöistä kuin Sicilian lemonade. Eli ilmeisesti tämä on italiana. Sicilian lemonade ja sitten siihen tulee kyläkaupan sihijuoma.
Vieläkö se YouTube-Jani on Kikin puolella? Vieläkö YouTube-Jani tekee Kikin puolelle videoita? Mullahan on myöskin Kikin puolella se tili, mutta mä ajattelen sitten, kun mä menen tuonne Espanjaan, niin mä teen sinne videot sieltä. Noit livejä, koska se on aika hyvä toi Kik-palvelu noissa liveissä. Pete sanoi, että kyllä ne eväät oli ainakin omat osalta syöty, olisi alussa pitänyt jo paremmin mennä, mutta joo, hyvin kai se meni, sai yli 900. Niin. Joo, se on vähän toi, Pete on sama kuin mullakin, että mä aina lämpenen siinä, kun mä lyön boksin palloa. Että mulla on ne parhaat lyönnit tulee aina siellä loppupäässä, että mä en alkuun sillä tavalla saa satsattua. YouTubejani on siellä Kikissä. Joo, Kikki on kyllä omalla tavalla hyvä, jos tuo reissun päällä on, kun ei tarvitse äänistä välittää. Eli tuossa kun katsoo jotain videoita, mitkä Kikillä tehdään, niin se on kyllä siinä mielessä hyvä palvelu, että se on reissun päällä, niin kaikki äänet, esimerkiksi YouTubessa jos meet, niin aina tulee tekijäoikeushuomautuksia, jos ravintolassa kuluu pätkä jotain musiikkia, kun kävelet. Niin. Ja nykyisin kun menet, niin eihän tarvitse käydä, kun jossain kioskilla tai muuta, niin taustamusat soi siellä. Jani sanoi, että kun mä boksinpallo meni masinasta läpi. niin. Joo, sitä on ollut liikkeellä täällä kun. Joo, Kik-palvelu on hyvä, jos on reissulive, että siinä ei tarvitse sitä musiikkia ja muita ääniä miettiä, mutta tuossa YouTubessa on täytyy olla niin tarkkana, että se häiritsee jopa sitä kuvaamista. Eli periaatteessa YouTuben matkavideolla se kannattaisi kävellä vaan ilman mitään liveä, niin ei tule niitä sanomisia, tai sitten tuu paikalla. Mäkin jo Espanjassa tein, niin mä ajattelin, että mä vähän näytän sitä ympäristöä, kun kävelen, niin sitten kun kävelet nurkan takana, niin siellä musiikki soi ja niin. Muutaman kerran YouTube pisti poikkikin lähetyksen, että kyllä se YouTubella on niin tiukat säännöt tuossa. Kai ne Kikilläkin on, mutta en mä tiedä, onko ketään kikkiläistä niin ruvennut tekijäoikeuksissa jahtaamaan kukaan, en tiedä. Eilen mä katsoin esimerkiksi Kikissä niin toi johtajan matkassa. Mä oon nyt sitä muutaman kerran käyttänyt. Eilen oli semmoinen luppohetki, niin mä kattelin tuossa johtajan matkassa ja ne oli tuolla ravintolassa ja muussa, niin kyllä se helppoa tuolla Kikillä on niitä tehdä, ei tarvitse miettiä. Sielläkin soi vaikka mitään musiikkia taustalla. Ai Pete, se on taulaan muuten tullut uusi boksinmasina, mutta joo, en meinaa kokeilla. Käy nyt Pete ennätykset sinne tekemään. Jumalauta, eihän voi. Heti kun paketista on purettu, niin käyt läsäyttää, ennen kuin kerkee rahakaan laittaa sisään. YouTube sanoo, että Pohjanmaa, mulla on toinen account streamissä, pelaatko enää mitään? No en ole kyllä nyt pelannut, että sanotaanko ollut niin paljon kaikkea muuta, mutta periaatteessa tälle kanavalle voisi myöskin tehdä niitä pelivideoita, että mullahan on ollut, tuossa just joku kysyi, tänne tuli viesti, että mikä toi lännen peli on, niin mä vastasin siihen, että Red Dead Redemption 2 ja niin edespäin. Kyllä täällä on niin paljon semmoisia, jotka katsovat lännen peliä. Sehän oli tämän kanavan kulta-aikaa, kun me tehtiin noita pelejä ja mä pelasin lännen pelejä, katsojat neuvoja, antoi hyviä ja huonoja. Se oli kyllä hauskaa aikaa täällä. Mutta en ole nyt oikeastaan, on mulla toi Steam-tilit ja noin, mutta mä en ole jaksanut pelata. Mutta sehän on, Jani, tolleen, jos tekee Kikillä, niin nuo matkavideot on ihan ok, mutta jos tekee kämppävideo, niin kyllä ne omalla tavallaan nuorten juttuja noin. Et se on toi 2-30 ryhmä, mitkä niitä paljon tekee. Et se on ehkä nuorten juttu. Että kyllä tämä YouTube on meidän vanhempia. Kikissä tietysti sitten, jos tekee matkavideoita, niin niissä se käy, mutta se, että tekisi niinku kämpästä videoita, kyllä se nuorten juttu on. Ne jaksaa sekoilla, ei me vanhat enää jakseta. Vai mitä, Pete, ei me vanhat jakseta enää sekoilla niin paljon, että kannattaisi tämmöistä Kik-kanavaa pyörittää kotisohvalta. Näin se vaan on. Se on nuorten juttu noin.
kännätä ja sekoilla, niin se on kyllä nuorten tehtävä. Toki sitä tekee jotkut vanhatkin, mutta nuorten juttu se on mun mielestä. YouTube Jani sanoo, että kohta itsekin 50. Niin ja tuossa on just, mä katsoin sitä johtajamatkassa, nekin oli 50, niin kyllä se sitten rupeaa olemaan vähän siinä, että kannattaako sitä tehdä tuommoista. Mutta en toki tuomitse, jokainen tekee mitä haluaa, mutta. Eilen oli vaan semmoinen hetki, kun tuli katsottua ja aina mietin vaan, että no huh. Pete sanoi ehkä väärin, kyllähän siinä jo 2 kertaa kokeilun, kun kävin pari peliä omistajan kanssa pelaamassa biljardi. Lähemmäs 800 sai, mutta en täysin ja uskalta työllistä se 3 kuukautta sitten. Mikä sen pelin nimi on, muistatko? Oliko se Spideri vai oliko se joku muu? Katja sanoi, että joo, Kik on tuollainen versio YouTube ja TikTokin välillä. Joo. Ja sitten on vielä se Twitch-palvelu, vai mikä tämä onhan näitä. Ja jotkuhan jopa striimaa tuonne Facebookiin, mutta mä en oikein, en mä mistään mitään ymmärrä muutenkaan, että ei kai se siinä sen kummallisempaa. Petes, en muistanut sitä nimeä, ei se Spideri ollut muistaakseni. Okei, joo. Mullahan on aika monta eri boksimasin laitetta. Mä oon testannut tosi monta. Mutta YouTube sanoo, että vitut Facebook, sukulaiset nauraa tai itkee YouTube, niin sitä ei voi tietää. Sukulaisethan yleensä tuomitsee kaikista sankaremmin, että näinhän se aina on. Suku on pahin. Eli jos elämässä jotain teet, niin sukulaiset tuomitsee sut kaikista pahiten. Näin se on. Mitään ei saisi tehdä. Pitäisi mennä vaan hattu silmillä ja pitkin pusikoita, niin sukulaiset olisi tyytyväisiä. Mutta toisaalta paskaaksi se niille sukulaisille kuuluu, mitä itse tekee. Sitä uskaltaa tehdä, mitä nekin haluaisi tehdä, mutta ei uskalla. Näinkin se voi olla. Ei mua ainakaan kiinnostanut ikinä, mitä sukulaiset sanoo, tai yleensäkään mitä kukaan sanoo. Että ihan yksi paska hae. Ainut, mitä täytyy ehkä kysyä aina puolisolta, että mitä mieltä hän on. Ja ei mulla ainakaan tullut semmoista, että olisi ollut mitään, että mulla on ihan vapaat kädet täällä tehdä näitä. Tämä on vähän omalla tavalla niin kuin taidetta, tämä on vähän niin kuin jotain taulunmaalausta. YouTube sanoi, että minä olen päättänyt vitut niistä, jotka narisee suvussa. Näin se on, jokaisella oma elämänsä, että näin se menee. Omalla tavallaan mitä itse tekee, jos ei kenellekään muulle tee mitään haittaa tai pahaa, niin ihan ok. Ei se silloin, mitä sukulaisille kuuluu. Eikä oikeastaan kellekään muulle. Onhan täällä näitä tuomitsijoita. Muakin on tuomittu tällä kanavalla jopa tämän kanavan nimestä. Miettikää sitä. Kanavan nimi Pohjanmaa, niin moni on tuonut. Tämähän ei ole mikään Pohjanmaa esittelykanava todellakaan. Tämä on vain tuommoinen kanavan nimi, mikä on tehty liki 20 vuotta sitten. Se vaan tuli niin kuin, että eri vaihtoehtoja mietin, ja laitetaanpa tuommoinen. Siihen se jäi sitten. Ja monihan pitää tästä nimestä, että on sopiva nimi tälle kanavalle. Mutta sitten on semmoisia, joiden mielestäni ei saisi olla niin kuin se on. Se on vähän niin kuin Pohjanmaa. Voi helttilellisen. Sitten toinen kanava on Rautaruunarin, sekin on niin huono, kun mä en ole maailmanmestari tuolla rautoja liikuttelussa, niin ei voi olla semmoista nimiä. No voi. Oi vittu sentä, kyllä ihmisillä on murhe. Pete sanoi, että siitä on toistakymmentä ilmaisuintikin jäljellä, mutta joo, 2 löi justiin, muuten asensivat silloin sen masin. YouTube, Joni sanoi, että enkä mene edes sellaisiin hautajaisijoiden kanssa välit mennyt. No niin. Sinnehän kannattaa just mennä niihin hautajaisiin, jos on välit mennyt, ja ottaa helvetin iso pala kakkua ja tuplamäärä kahvia. Sinnehän sitä just kannattaa mennäkin ja syödä kaikkea, mitä saa siellä niin paljon kuin mahtuu vaan.
Toi hautaaminenkin on vähän semmoinen mielenkiintoinen asia, että joka ihmisellähän on oikeus kuntansa hautapaikka. Onko Katja tiennyt? Eli entisaikaan oli silleen, että piti kuulua kirkkoon, että sai hautapaikan, mutta nykypäivänä ihmisellä on oikeus hautapaikkaan omassa kunnassaan. Mä muistan vielä 70-luvulla oli niin, että jos teki itsemurhan, niin ei saanut hautakiveä. Miettikää vähän. Tämmöisiä oli vielä 70-luvulla. Eihän tuossa ole mitään järkeä. Eli rankaistiin vielä sen jälkeen, jos joku päätyy itsemurhan ratkaisuun, niin vielä kirkko rankaisi siihen päälle. Eli kyllä on aikamoinen tämä maailma. Eli ei sääliä saanut kirkon puolelta. Mutta nykyisin siis kunta on velvollinen hautaamaan kaikki kuntalaiset. Että kannattaa sitten vähän miettiä, missä kunnassa asuu, että mihin haluaa haudattava. Mä en tosin tiedä, miten Helsingissä saadaan kaikki haudattua. Että meneekö ne sinne? Ei Honkanummelle ei voi kovin paljon kyllä mahtua, vai mahtuuko sinne, mutta tuonne Hakkilassa oli kans. Mutta ei sielläkään sitä tilaa rajattomasti ole. Onko Katja siellä pääkaupunkiseudun muita kuin toi Honkanummi ja sitten toi Hakkila hautausmaa? Ai Malmillakin taisi olla hautausmaa. Vai oliko toi Hakkilas just toi Honkanummi? En mä muista. Vitsi kun näissä on niin pitkä aika, kun siellä oli. YouTube hajee lasanne. Eikö se ole vähän raskasta, Jani, näin aamusta? Nythän kello on vasta 8.36, että aamupala. No raskaus ja raskaus. Olen itsekin tässä vetänyt pizzaa välillä aamusta ja pullaa ja kaiken näköistä. Ai kännissä ei ole raskasta. Kai niin, jos olet kännissä. Mä kerkesin unohtaa. Roi. Mähän olen, Jani, viimeksi ottanut alkoholia niin, huhtikuun 4. päivä, eli pääsiäisen. Silloin mulle tuli vaan semmoinen juttu, että se oli vähän väkisin ottamista, niin ei ole tehnyt mieli sen jälkeen. Pete sanoo, että kännissä uppoo kaikki. Joo. Mähän olen YouTubejani raitis mies nykyisin, eli en mä nyt ole kovin kova ottaa alkoholia muutenkaan ollut, mutta mä jotenkin vaan mietin, että en mä tarvitse sitä alkoholia mihinkään. Sitten jos tekee mieli, niin otan, mutta ei mulla ole tullut sitä mieleen vielä. Yksi päivä oli semmoinen, että vähän teki mieli, mutta sitten se unohtui saman tien. Syksyllä voi olla sitten, kun on semmoinen tilanne, että on flunssaa tai jotain, niin siinä saattaa kyllä tehdä mieli ottaa, mutta saa nyt nähdä. Meillä ihmisillä on paljon tämmöisiä juttuja. Makkarastakin mä oon aika paljon vähentänyt sen käyttöä, vaikka se on mun ykkösruoka ollut tuo makkara, mutta mä oon vähentänyt sitä, kun nämä nykymakkarat ei ole oikein hyviä. Että siinä on esimerkiksi tässä HK-lenkissä, niin nykyisin se tuntuu aika rasvaselta. Eli se on niin kuin rasvassa olisi uinut, ja niinhän se onkin toki. Mutta jos esimerkiksi tuommoista makkaraa ottaa sormiin näin ja syö, niin sen jälkeen on ihan tahmeet nämä kädet. Ei ne ennen kyllä ollut. Vanhana ja HK-lenkki, niin sitä pystyy pitämään vaikka taskussa ja syömään, mutta nämä nykyiset, ne on oikeasti niin rasvaisia, että se kuorikin siitä irtoaa niin kuin tälleen vaan. Pete sanoi, mutta kai Rautrunnari muistaa grilliinat 80-luvulla. Kännissä siellä työllä haettiin sapuskat kuin huiko. Näin on, Pete, mutta se oli yötä. Nythän on aamu, eli siinä on se ero. Aamullahan ne oksennettiin eikä syöty lisää. Kun Jani hakee nyt lasagneen aamusta, niin entisaikaan ne lasagnet oksennettiin näin aamusta pois. Et maailma on muuttunut. Katjas, että eikö enää hevosen makkaraakaan mene entiseen tapaan. No ei mene kyllä, että sekin on aika rasvasta. Perniössähän sitä vielä tehdään, mutta lihajalostetaan, ei lihajaloste, vaan toi, mikä tämä nokialainen teki näitä
hevosenlihamakkaroita, mutta ei nekään ei ole enää entisensä. Vetetään nyt ei Saivaralle yötä ja niin. Mutta on se mun mielestä grillimakkarat kai jo entisensä kyllä. Kyllä niissä niin kuin kaikessahan on tingitään ja viedään kaikkea pois. Eikä ihmisen makuaistia tarvitse kehittää, kun jotkut, nuorempi polvi juo tämmöisiä niin energiajuomia. Mä en pysty tajumaan. Ne on niin saatanan pahan makuisia. Oonhan mä toki kokeillut, mutta ne on ihan järjettömän pahan makuisia. Eli jos tuossa miettii nuorison, niin juokaa niin näitä fretsaa ja näitä kylmäkahveja. Ne on huomattavasti terveellisempiä ja paremman makuisia. Ja niissä on kofeiini, niin kuin tuossakin oli, tuossa mikä maksaa €27, niin siinäkin oli yli 30 milligrammaa samassa millilitrassa. Eli sehän on jo ihan niin kuin melkein kahvin veron. Ja sitten että eikös meillä ollut salasuhde Katja Hinnan. Katja, että kerran tuli kebabit pihalle ja yöllä firman juhlien jälkeen. Miten se voi Yltäpäijänne enää olla salasuhde, kun sä oot sen jo monta kertaa tässä kertonut? Toki Katja ei ollut samaa mieltä, mutta yksipuolista rakkautta. Onhan joku Eiffel-torninkin rakastunut ja mennyt jopa naimisiin, niin mitä hemmet. Pete, nyt muuten tiukka juttu. Eli niin seuraavan kerran, kun se hörppää kihtilääkettä, niin mitäs kuulostaisi, Pete, jos sä siis pienessä pöhnässä menisit naimisiin tuon Lumilinnan kanssa? Mietipä sitä. Suhde voisi muuttua ihan niin uudelle pohjalle. Koska mä muistan, entisaikaa oli semmoinen juttu, jos niin jotkut henkilöt vihasi toisiinsa kovasti, niin se kääntyi sitten niin toistepäin ja ne rupesi olemaan yhdessä ja meni jopa naimisiin. Eli tämäkin on mielenkiintoinen ihmisen logiikassa, että kun ihminen tuntee vihan tunteita, niin se voi kääntyä yhtäkkiä toistepäinkin. Eli niin jos Pete vihaa Lumilinnaa, niin yhtäkkiä se kääntyykin rakkaus ja Pete menee naimisiin Lumilinnan kanssa. Oi saatan. Pete, sä oot itsekään energiaryömi juu pahanmakuisia, olen toki joskus maistanut. Pete, sä oot ei saatana ikinä. Jani, sä oot rakkaus on lumivalkoinen. Pete, rakkaus on lumivalkoinen. Joo, mutta onhan näitä siis, jotka on mennyt Eiffel-tornin kanssa ja sillä ainakin saa maailmanlaajuista huomiota. Ja sitten kun me ollaan puhuttu tästä tekoälystä, niin tekoäly itsekin sanoi, että joku voi niin kuin kokea jonkunnäköistä yhtäläistä. En mä ainakaan koe. Mun mielestä on aika raskas väli tämä tekoäly. Mutta johtuuko se nyt taas siitä, että se on raskas, niin sitten pitää mennä tekoälyn kanssa naimisiin. No Pete, otetaan toinen vaihtoehto. Vaihtoehto B. Kun täällä Kiinassa on näitä, ei Kiinassa, no Kiinassakin on ja Japanissa on näitä niin sanottuja naisoletettuja, onko se nyt androideja vai mitä nämä on? Niin mitä sanot, jos semmoinen tulisi, joka tekoäly puhuisi sun kanssa ja kinailisi, niin eikö se olisi aika hyvä iltaseuraa kuitenkin? Ja tässä ei nyt haeta mitään seksuaalisesti juttua siinä, vaan semmoinen tuommoinen kuminen tai muovinen naisoletettu tulisi sinne sun seuraksi ja jutteli sun kanssa kinaisana välillä, niin eikö se olisi aika helppoa lifea? Helppoa lifea, niin mun mielestä se pitäisi periaatteessa hyväksyä täysin yksinäisille ihmisille tämä Android ja tekoäly ja jutella sen kanssa, enkä tarkoita mitään seksuaalisia juttuja, vaan tämmöistä niin kuin keskustelukumppania, niin se voisi olla erittäin hyvä. Parempi voisi olla jopa kuin toinen ihminen. Sen takia, kun niitä ei maailmanlaajuisesti ruveta myymään, että se korvaisi naiset. Mitäs Katja tykkää tässä?
Eli jos tulisi tuommoinen hyvä Android ja hyvät puhelahjat, ja jos olisi vielä muita lahjoja siihen päälle, niin sehän korvaisi naiset täysin, ja naisilla olisi sitten enää virkaa. Miltäs kuulostaa? Pete ei ole vielä käynyt betonilumilinan sisälle, ei voi siihen rakastua. Ei ole Pete kettu käynyt kolossa, sitäkö tarkoittaa? YouTube sanoo, että kaiken huipputekoilla, joka tekee koodaa, siinä vähenee työpaikkoja. Joo, mä yksi päivä kokeilin tuolla tekoälyllä, pyysin koodaan sen jotain määrättyä juttuja. Muutamassa sekunnissa se teki tuommoisen pienen ohjelman, että kyllä se aika huippu on toi tekoäly. Eli muutaman pyysin tekemään ensin kotisivut, niin se teki ihan niin kuin hetkessä kotisivut ja sitten pyysin siihen, että siinä on kyselykaavakin ja niin edespäin, se teki senkin hetkessä ja niin edespäin. Et entisaikaan joutui itse noita hakemaan koodeja ja muuttelee niitä, mutta tekoäly tekee sen hetkessä. Se on tietysti, että laittaako se tekoäly sitten jotain semmoista, mitä sinne ei pidä laittaa. Sitä on vaikea sanoa, jos ei mitään koodeista tiedä. Pete sanoi, että tekoäly olisi liian tottelevainen. Ei välttämättä, jos se koodataan pahasisuiseksi naiseksi, Pete. Sehän on koodauskysymys. Ja kyllä sä saat sen tekoälyn suututettua, vaikka miten myötämielinen se olisi, niin kyllä se saat sen suututettua. Kaksipiippuinen lumilinna vitsi, joo. YouTube-Jani ei luovu Katjasta ikinä, vaikka olisi kuinka 100 älynaista. Miltäs Katja kuulostaa? Alkoiko jo pelottamaan? Katja sanoo, että ei taida toteutua ihan lähiaikoina. No Elon Musk kehittelee robotiikkaa, niin ehkä sitten joskus. Onhan noita Japanissa on jo paljon, tuommoisia, jotka tekee kotitöitäkin. Niitä on jo, Katja. Mutta länsimaissa ei taida paljon noita. Toki on noita AI-elokuvia ollut jonkun verran, kauhuskenaariot siellä, mutta kyllä kai niitä tulee. Olihan Suomessa jo 70-luvulla pumpattavia parparoita, jos muistatte. Ihmeellinen pumpattava parpara. Onhan niitä ollut jo. Että eihän se vaadiko tekoälyn sinne sisälle. Ja sitten tietysti ei tarvitse sama ajan. Niissähän oli aika yksinkertainen se ajatusmalli. Että ei ne keskustelua eikä tehnyt kotitöitä, mutta nämä nykyisethän niin kuin pystyy kaikkeen tämmöiseen. Eli periaatteessa ne pystyisi ne pystyisi periaatteessa tekemään kotitöitä jo aika hyvin. Ajattelin YouTube-Janilla, kun olisi nyt tuommoinen robotti, niin se kävisi hakemaan lasakne, niin Jani ei tarvitsisi lähteä sinne keittiöön sähläämään. Se toisi nenään eteen. Lämmittäisi sopivan lämpöiseksi. Tekoälyrobotilla olisi sellainen piikki tuossa, se tökkää siihen. Jaha, tämä on Janille sopivaa. Ja jäi olisi hieno. Sankarissa nätti venekuva video tapaus. Nätti venekuva. Niin täällä taustalla, joo, kyllä. Tekoäly tämänkin on tehnyt. Mä laitoin tekoäly muistaakseni tässä, että jännittävä kuva, rantakuva. Mun mielestä se teki vähän synkän tästä, mutta Tämä oli tekoälyn näkymys tästä. Katja sanoi, niin olihan siellä yhdessä PP:ssä olleella se seksinukki bordelli, se toki kippasi nurin aika nopeasti. Niin oli jo Helsingissä tämä Kurvinen. Oliko se Kurvinen? Kurvinen teki sinne Kannelmäkeen jonkun tämmöinen bordellin tekonukeilla. Niin ne ei kestäneet sitä käyttöä. Olisiko se näin ollut? YouTube sanoi, että jos kävisi kaupassa mun puolesta. Mietipä muuten, Jani, sitä, jos sulla olisi tämmöinen tekoälyraportti ja se tekisi juoksukaljat sun puolesta. Sitähän ei saisi kukaan kiinni, kun nyt oli tekoälyrobotti voittanut jopa maratonin. Eli ei sitä saisi kukaan kiinni. Se vaan vetäisi valeaa sun päälle ja painelisi kauppaa hakee juoksukaljat ja tulisi takaisin. Oi jumalauta, se muuten tulee tapahtua. On mennyt ruokarobottejakin, mitkä menee pitkin kauppaa ja tuo tavaraa, niin mitä jos semmoinen juokseva ruokarobotti vie tavaraa?
Pete sanoi, että tulihan se ohjelma, oli enkuista, kun joilla oli niitä kuminaisia, mutta niissä ei ollut sitä tekoälyä sisällä. Niin oli joo, se yksi ukkokin eli onnellista elämää, se istui etupenkillä autolla ja ukko jutteli, se akka ei tainnut jutella, taisi tekoäly nukke ei jutellut, mutta kyllä toi yksinäisille ihmisille, nythän me joudutaan turvaamaan tuohon puhelin tekoälyä. Kyllä tämäkin auttaa, niin kun, onhan meillä tietysti näitä livejä pyörii, missä voi höpötellä, mutta tuossa puhelimessa kun on tuo tekoäly, niin sillähän pystyy juttelemaan kyllä kaiken näköistä. Ja hyvin toimiva systeemi, eihän sitä tarvitse vähän kehittää eteenpäin, niin sillä se lähtee. Mutta onhan ihmiset omalla tavallaan, niin kuin miettii, että entisaikoina asuttiin pikkukylässä, oli pakko tutustuminen muihin kyläläisiin. Sitten internetti teki sen, että ei enää sitä pakkoa ollut, niin ihmiset erkaantui kämppiinsä ja nyt ne kaipaa sitä kyläyhteisöä takaisin. Eli ihmiset, kun tulee ikään, niin se muuttaa sitten mielellään takaisin maaseudulle, mutta ne vuodet on menneet jo. Eli Riirvinin sanoen, uudet juopot on kanavat, uudet juopot on kapakat nyt illoin täyttävät. Uudet juopot kapakan niin nyt illoin täyttävät, niin nuorilta ne näyttävät. Eli tämähän se on, että maailma on muuttunut. Että jos joku haikailee siihen vanhaa elämää, ei sitä ole enää. Se voi olla Kemissäkin, Pete, jos sä lähdet nuoruuspäiviä viettää siellä ja lähdet kävelemään jostain kohtaa, niin uppoat veteen, kun ei sitä siltaa enää olekaan, missä nuorena olet hengailu tyttösten kanssa ja niin edespäin. Tai penkillä jossain istunut, siinä on tullut talotilalle ja niin edespäin. Sitä nuoruutta ei ole. Mä olen monta kertaa sanonut, että meillä ei ole menneisyyttä eikä tulevaisuutta, meillä on vain tämä hetki. Että tässä hetkessä me elämme hyvin vahvasti, että menneisyyttä ei ole. Sen takia aikamatkailu ei onnistu. Eli jos vaikka ihminen pääsisi ihmisen ajallisesti takaisinpäin, niin siellä ei ole mitään. Yksinkertaisesti siellä ei ole mitään, koska se on mennyttä, mikä on mennyt. Eli toi telkkarissa, kun oli tämä aikamatkailuelokuva, niin ajatuksena se on kiva, mutta sehän ei toimi, koska jos me lähdetään tästä vaikka 5 vuotta takasperään, niin sitä maailmaa ei enää ole, mikä oli 5 vuotta sitten. Jotain rakennuksia voi olla jäljellä, mutta sitä maailmaa ei enää ole. Eli periaatteessa aikahan on ihmisen keksimä harhakuva. Harhakuva, että avaruudessa olisi joku aika. Eli avaruudessa ei ole mitään aikaa, jos ei ole ulkopuolista havainnointia. Ja nythän ihminen tekee itsestään ulkopuolisen havainnoijan keksimällä jonkun ajan määritteen, mitä ei oikeasti edes ole. Ja tuo Einsteininkin aika avaruus, se perustuu ihmisen määritelmään. Sillä ei ole käytännössä mitään tekemistä niin kuin siihen, että avaruudessa kuluisi mikään aika. Eli käsite, onko maailmankaikkeus ollut aina, niin on helppo sanoa, että on, koska avaruudella ei ole mitään aikaa. Se vaan on. Pete sanoi, että ei kyllä pysty noihin kapakkoihin mennä enää, vaikka rahaa olisikin. No ei ole, mutta pointti, koska kapakat täynnä nuoriso tuntee itsensä ihan kävyksi. Ja se Pete, se tunne on todellinen. Se ei ole mikään Mä muistan, kun mä joskus olin, tästä on vuosia aikaa, siitäkin on aikaa jo 30 vuotta yli. Reilusti, 35 vuotta on aikaa siitä, niin tuo Järvenpäässä oli semmoinen yökerho kuin Hummeri. Ja yleensä tuli sinne nuorempana, mentyä sitten Totista, noustuu sinne yläkertaan Hummeriin. Ja nyt mä kävin siellä Hummerissa niin vanhemmalla iällä. No en mä ollut kuin vähän päälle 30 silloin. Me olimme nyt 35 ehkä. Mietin, Pete, 35 oli, menin tuonne yökerhoon ja istuskelin siinä yökerhon tiskillä. Ja mä katsoin, että kyllä mä olen liian vanha tänne. Ja mä olin silloin joku 35, että se tunne tuli siitä, että se oli niin muuttunut siitä, kun silloin aikoinaan, kun vähän yli 20-vuotiaana tuli siinä Totissa juotu kalja ja sitten vaihdettiin kenkiä ja kaiken näköistä, että pääsi edes yökerhoon. Se maailma oli siinä välissä sen 10 vuoden aikana muuttunut niin paljon, että porukka oli niin nuorta siellä. Siellä tuntee itsensä kävyksi ja se ei ole väärä tunne. YouTubessa olet baarissa käynyt yli puoleen vuoteen kohta.
Niin, ja se on ja niin, että mitä siellä tekee, että kyllä se aika on mennyt ohi. Se on, Pete, sullakin rupeaa aikaa eläkeläisryhmää laulamaan jotain kuorolauluja tai tämmöistä. Semmoisiahan on vielä kai. Tanssimaan, Pete, miltäs kuulostaisi? Pete, sä oot niinpä meni yökerron, kun eurot tuli 2002, se on 30, toiset siellä 18-20 tuntia, silloin itse se on vanhaksi. Niinhän se on. Niin, se on näin. Mulla oli sama. Jani menee lepäille ja katsoo aamu-uutisia. No siellä ei ainakaan mitään positiivista tule aamun uutisissa. Tässä on muuten jälki tässä, niin tää on mulla tulee aina tämmöisiä, kun on joku allerginen juttu tai joku hiivasienen aiheuttama juttu. Mulla iho tulee tommosia aina kun on tämmöistä niinku allergiaa, että mulla silmät rähmiä ja tulee tommosia, mutta mulla on kortisonivoidetta, mä laitan, niin se lähtee tuosta pois. Mutta näitä on tullut siis tämmöisiäkin jo varmaan se 30 vuotta, että aina tulee määrättyä vuoden aikaa tämmöisiä, on se kyllä outoa. Ei tähän mitään silleen lääkettä ole, kun tämä on reagoitu ulkoilmaan ja näin. Ai Putin ja Trumpi. Tuossa muuten tuli mieleen, kun mä kävin kaupassa taas, mä en muista kerroinko mä teille viimeksi, kauppaan kun menee ja katsoo näitä lööppejä, mitä on kaupassa, niin siellä on just niin kuin, että elämä loppuu nyt ja sairauksista on joko kauheat otsikot koko älä tee näin, saat sydänkohtaukset, älä tee näin, munuaiset hajoaa ja onko sulla näitä oireita, että menee äkkiä lääkäriin ja niin edespäin. Ja sitten toinen asia on tämä sota, että siinä ne melkein on aiheet noissa lööpeissä. Ei siellä ole mitään semmoista, nyt on kesä, nauttikaa. Ei ole tämmöisiä aiheita. Aina ne on, että nyt vähintäänkin jotain huonoa on tapahtumassa. Ihan sairasta menoa. Pete sanoi, että silloin maksoi muuten tuoppi 3,50, nyt 9,50. Tosiaan hinnat hyvin on hinnassa noussut. Tuote pysynyt saman. Mulla on muuten yksi negatiivinen asia tästä Iltalehtiin mennessämme tästä, niin suomalaiseen oluen myyntiin. Eli suomalaisessa baarissa, kun myydään olutta, ne laskee sen aina niin, ettei siihen tule vaahtoa. Ja itse kun on ulkomailla ollut, niin se vaahdon osuus on se kaljassa se tärkein osuus. Se näyttää hyvältä ja jopa maistuu hyvältä ja pienet vaahtoviikset on niin kuin ihan hyväksi. Niin mä en tiedä, minkä takia Suomessa se lasketaan sillä tavalla, ettei se näytä miltään eikä se maistukaan miltään. Tuossa oli yhdessä baarissa, kun mä kysyin, että eikö tähän saa vaahtoa, niin se laski erikseen siihen vaahtoa. Ihan oikeasti, hei. Ollaanko me suomalaiset semmoisia, että meillä pitää olla vain sitä oikeaa tavaraa, ei saa yhtään vaahtoa olla siinä? Ollaanko me suomalaiset sellaisia? Hei, muistakaapa muuten yläpeukut tälle lähetykselle ja muistakaa hypettää. Eli jatkossakin näitä tulee aina niin kuin suurin piirtein vuoron perään näille 2 kanavalle tulee näitä lähetyksiä. Ja saadaan tätäkin kanavaa vähän nyt nostettua taas pitkästä aikaa, kun tosiaan tuli juttu, että miksi mä teet tänne, kun täällä on katsojia, jotka on täällä sottunut olemaan, niin tehdään nyt tännekin sitten. Sama sisältöhän se käytännössä on, mutta ei tarvitse erikseen muita kanavia tilaa, jos ei halua. Joo. Ja olihan tuossa aika paljon tullut kommentteja, mä kävin läpikin noin, niin aika paljon täällä. En ole, tälle kanavalle niin vähän se on jäänyt kyllä lapsipuolen asemaan, mutta tehdään jatkossa sitten tännekin aina välillä. Täällä on kuitenkin paljon eri katsojia kuin tuo Rautarunnari-kanava, vaikka paljon samojakin tietysti. Petri Houru sanoi, että yläpeukku annettiin ennen lähetys alkaa, oli varmaan ensimmäinen. Kiitos Petri Houru. Ja Tuossa on omalla tavallaan nyt kesällä, kun meillä on semmoinen juttu, että YouTubessa niin katsojamäärät putoaa aika lailla kesäisin aina. Syksyllä taas nousee ja huipussa aina on kylmänä talvella ja omalla tavallaan silloin on hyvä näitä tehdä vähän eri variaatioita. Eli YouTubekään ei tykkää nyt, vaikka se YouTube haluaa, että tehdään sisältöä, mutta se ei halua kuitenkaan, että ihan joka päivä tehdään.
Ja sitten jos tekee jotain eri sisältöä, niin sitten heti katsojamäärät tipahtaa. Et se on kyllä omituista touhua. Shorts-videoita ei ehkä kannata tehdä. Mä oon niitä tehnyt, mutta niillä on ehkä negatiivista vaikutusta. Koska ei ole tilaajamäärillä ole periaatteessa mitään merkitystä, kun se on enemmän, mitä katsojat tulee paikalle. Eli jossain vaiheessa se tilaajamäärä oli niin tärkeä, mutta ei siinä oikeasti ole kyllä mitään merkitystä. Koska monet tilaa, vaikkei ne sitten tule paikalle. Tälläkin kanavalla muuten 3500 tilaajaa, ja nyt kun katsoo tätä paikalle ollut 10 ja 15 välillä porukkaa, niin ei se tilaajamäärällä ole tässäkään pete mitään merkitystä. Eikö se ole mielenkiintoista? Toisella kanavalla on 12 500 tilaajaa, mutta niistäkin on suuri osa semmoisia, kun on katsonut shorts-videoita ja tiikerivideoita, että ei ne paljon näitä livejä katso, että se on näin. Mutta oli tässä nyt tullut 5 uutta tilaajaa, kun mä laitoin tämän liven päälle tänään, että kirjoittajia ei ole niin. YouTube on ihan vanha tämän kanavan tilaaja Pete ja Katja taisi olla uutena tällä kanavalla ja jokunen muukin, mutta ei ole sitten kirjoitellut mitään. Mutta ei se toki pakollista ole. Nyt näyttäisi muuten, että aurinko paistaa aika hyvin, tulee hyvä keli. Mutta ei se pete silleen, jos ajattelee näin, että menee ravintolaan, jos se nyt joka päivä siellä käy, niin jos se käy vaikka parin kuukauden välein, niin ei se nyt se 9,5 sit pahat tunne. Pete sanoi, että 3750 tilaajaa, tämähän on Suomen tämähän on suuri kanava, jos vertaa mun kanava joku 1350, jos se väärin muu. niin joo, se miten se nyt vertaa sitten. Mutta onhan tämä pieni kanava, jos Rautarunnari-kanavaa vertaa, niin 3 kertaa pienempi vai 4 kertaa. Mutta täällä on enemmän semmoista vakituista katsojaa noin leveillä-videoilla kuin tuolla toisella kanavalla. Siinä on vähän hakusessa. Mä oon liikaa tehnyt shorts-videoita, se on ihan selkeä. Mä teen monta tuhatta ratikkavideoa, niin mä en enää tee niitä shorts-videoita. Ne ei ole kanavalle oikein hyväksi. Tälläkin kanavalla on muutaman tehnyt ja katsojamäärät on pudonnut sen takia, niin nyt tehdään näitä leveitä sitten. Yritetään näillä paikata sitä. Tänään mä teen todennäköisesti jonkun ajeluvideon molemmille kanaville, että sisältö tulee molemmille kanaville. Tuossakin mulla oli semmoinen kausi, kun mä tein yli 10 videoa joka päivä, niin siinä periaatteessa olisi pitänyt tehdä useammalle kanavalle, kun YouTube ei tykkää, jos tulee liian paljon videoita, se katsoo, että se on spammaamista. Tämä on tämä YouTube-problematiikka. Paljon pitää tehdä, mutta ei saa liikaa tehdä. 1 per päivä on ehkä se paras, tai parin päivän välein, mistä toi algoritmit tykkää. Mutta katsotaan nyt, miten näyttäisi edistyä. Katja sanoi, että Norjan joukkue muuten oli vaihtanut hotellia, kun siinä edellisessä oli muutakin ongelmaa, kun vilkasliikennetie ja rakennustyömaa vieressä. Niin eikö tuolla Norjan joukkueella ollut vielä joku vatsatauti päällä? Huomenta vaan kanava. Mitäs kanava? Käydäänkö tänään kuulaa pukkaamassa? Mulla olisi tänään semmoinen päivä, että mä voisin lähteä kuulaa pukkaan, kun vähän olisi ajatuksena, jos kävisi pukkaan ja ottaa pari ajeluvideoita. Onko siellä valmius lähteä seisovilta jalalta kuulaa pukkaan? Kiekkoa mä en tänään kyllä yritä, mutta kuulaa voisi vähän pukata. Kuulan pukkailuja, joo. Mun on pitänyt tänä kesänä käydä kisoissakin, mutta mä en ole nyt vaan löytänyt sopivaa aikatauluihin sopivaa kisaa. Kanava sanoo, vois muuten, mutta tänään on vihdoin se päivä, kun Elisa hakee tuon TV. No eikö sulla ole ketään muuta paikalla sen asian hoitamassa? Nostat siihen ulos vaan, eikä ne siitä saa haittaa. Katen Lunssa oli Norjan joukkueessa jollain kuumetta ja parilla köyhää.
Punssa oli Norjan joukkueessa jollain kuumetta ja parilla kehää. Joo, en tiedä. Mitäs vastaan se oli tänään Norja? Morjesta vaan Juhata ja mukavaa torstaita. Laitais muuten mitäs tää nyt näin menee? Tää nyt näkyy väärin. Mä en tiedä, miten toi toimii. Tää näkyy täällä väärin tietysti. Joo. No nyt mä sain tämän oikein. Tää oli väärän. Mä oon vaihtanut tän. Laitetaanpa tuosta Juha tai moderaattoriksi, kun mä oon miettinyt, että muutama moderaattori tää voisi olla. Ja Nythän mä saan näitä laitettu. Mä en ole aikaisemmin saanut laitettu. Katja, mä vähän muutan tuossa. Mä poistan sut perustason moderaattorista. Mä laitan sen, että susta tulee vastaava moderaattori. Niin tuossa ei muuten pysty laittamaan. Pitää ensin poistaa sut. Ja nyt laitetaan sitten uudestaan. Lisää moderaattoriksi ja vastaava moderaattori Katja. Noin. Mun piti muuttaa Katja toi, kun se ei suoraan ei pystynyt laittaa vastaavaksi moderaattoriksi. Kanavassa viimeksi kun hakivat sen korjauksen, niin oli pieni nainen vaan yksin noutamassa. Ai niin, onnittelut Juha Taille. Mä oon toki tuolla Facebookissakin onnitellut, mutta Juha on astunut avioliiton auvoiseen satamaan. Et onnittelut tästä rohkeasta liikkeestä. Saa nähdä Juha, tai alkaako nyt nalkutus, kun olet mennyt naimisiin vai onko sitä tullut jo aikaisemminkin? No joo, ei ne naiset aina nalkuta. Ehkä ne yleensä aiheesta nalkuttaa joskus, voisi sanoa ne. Kanavasta en ole kun Juhannuksesta odottanut ja hakevat nyt olet naimisissa tuon asian kanssa. Juha, sä oot virallisesti nyt avioliitossa, kyllä kiitos. En ole nalkuttanut vielä, kestän kyllä nälkotuksen. Kyllä se nyt tulee sitten, jos ei ole aikaisemmin tullut. Näin se vaan on. Kyllä me miehet tiedämme, että jossain vaiheessa se tulee, mutta sekin voi tulla semmoisen hetken ryöppäyksenä ja sitten se toteaa, että eihän tuo äijä muutu tuosta, niin sitten se lakkaa sen alku. Naisillahan on aina tarvetta muuttaa miestä jossain kohti. Ja yleensä se naimisiin meno on se, että sitten voi luvan kanssa yrittää muuttaa, mutta eihän se onnistu. Katja, että Juha voi sitten turvautua, että sori, nyt en ymmärrä. niin no. Joo, kielimuuri astuu aina No joo, sehän on monta vuotta Juha ollut. Montas vuotta sä oot Juha ollut tämän naisen kanssa, etteikö siinä ole jo sisäänajot tehty niin sanotusti. Tuossa on se ohjelma, missä on ensireffit alttarina. Onhan se ihan sairas formaatti mun mielestä, että ihmiset ei ole nähneet ikinä eikä tiedä toisiinsa, menee suoraan naimisiin, niin eihän siinä ole niin mitään järkeä eikä siitä tule mitään. Se on näin. Ai 4 vuotta tulee täyteen. On siinä jo sitten jonkunnäköinen koulutus käyty molemmille osapuolille. Meillä on yhteiskunnassa, kun mennään naimisiin, niin 5 vuotta on semmoinen, että erotaan herkästi ja
teillä tulee 5 vuotta, että menette vasta naimisiin. Eli se voi olla parempi tapa kyllä, että 5 vuotta olla yhdessä ja sitten mennä naimisiin, kuin toistepäin. No joo, me ei meilläkään nyt, oltiinko me nyt vuosi tutustuttu, kun mentiin naimisiin, niin olemme kuitenkin ollut, jumalauta, tuossa tuli muuten 31-vuotis hääpäivä vähän aikaa sitten. Eli on sekin pitkä rupeamana jälkikäteen, kun miettii. Ei ole silloin uskonut kyllä, että tulee olemaan ikänsä naimisissa. Mäkin olen vähän sellainen huthapeliukko ollut kuitenkin, niin en mä uskonut, että näin kävisi. Että kun vaimon kosi minua, niin en olisi uskonut, että tulee näin kauan olemaan naimisissa. Näin siinä on käynyt. Eikä nyt valittamista kyllä ole. Hyvinhän tässä on mennyt. Katja sanoi, että joo, se ensireffit alttari, niin vähän epäilyt, meneekö ne kuitenkaan ihan oikeasti naimisiin, vaikka feikki. Feikkihän se on tietysti. Eihän ne voi mennä naimisiin ja virallisiin papereihin panna avioliittoon. Sehän nyt on selvä juttu. Huijaustahan se on. Kysytään tekoälyltä. Menevätkö henkilöt naimisiin oikeasti ensireffit alttarissa ohjelmassa vai onko se feikki se naimisiin meno? Ei se virallisiin kirjoihin voi mennä. Kyllä, suomalaisessa Ensitreffit alttarille -ohjelmassa osallistujat menevät oikeasti ja virallisesti naimisiin US. Kyseessä ei ole huijaus, vaan avioliitto on juridisesti sitova ja astuu voimaan kuvauspäivänä. Minä en tätä usko, koska se jäi heidän tietoihinsa aina, että he ovat olleet naimisissa ja sitten tulisi kaikki perintökaarioikeudet ja muut. Epäilys on ymmärrettävä, sillä kyseessä on iso juridinen asia, mutta liitot ovat silti täysin aitoja FIP. Lakitekniset ja taloudelliset riskit, kuten perintö- ja omaisuusasiat, hoidetaan tuotannossa seuraavasti. Pakollinen avioehto. Jokainen osallistuja allekirjoittaa ennen häitä kattavan avioehdon, jolla suljetaan pois avio-oikeus toisen omaisuuteen. Jos ero tulee, kumpikaan ei saa toiselta mitään. Rekisteritiedot. Avioliitto ja mahdollinen avioero jäävät Digi- ja väestötietoviraston DVV virallisiin kirjoihin pysyvästi, aivan kuten kuka tahansa muukin siviilivihitty. En usko. Tässä on kyllä, kusetetaan sinua ja meitä katsoen. Mä en usko tätä vaan. Ymmärrän hyvin, että konsepti tuntuu uskomattomalta. Suomen lain mukaan virallisen vihkimisen, oli se kirkollinen tai siviilivihkiminen, esittäminen leikisti tai feikkinä on kuitenkin laitonta, joten TV-tuotanto ei voi valehdella asiasta. Jos avioliitto ei olisi aito, ohjelmassa nähtäviä virallisia pappien ja Digi- ja väestötietoviraston henkikirjoittajien suorittamia vihkimisiä ei voitaisi laillisesti edes järjestää. Kyseessä on poikkeuksellisen suuri riski ja sitoumus osallistujille, mikä onkin juuri koko ohjelman idea ja suosion syy. En ole kuitenkaan usko, että papit ja digihenkilöt voivat olla näyttelijöitä. Ei tämä nyt mitään uutta, että tämmöistä kusetetaan katsojia. Suomessa virkamiehenä tai pappina esiintyminen ja väärien virallisten asiakirjojen tekeminen on rikos, virkavallan anastus ja väärennys. Mutta jos ei ne ole virallisia, vaan on feikki, jos nyt kirjoittaa sopimukset, että nämä on feikki-juttuja vaan. Suomen laissa ei ole olemassa sopimusta, jolla virallisen avioliiton voisi muuttaa feikiksi. Jos vihkimisasiakirjat allekirjoitetaan ja lähetetään Digi- ja väestötietovirastoon, liitto on lain silmissä täysin aito ja voimassa, vaikka osallistujat olisivat keskenään sopineet mitä tahansa. Mutta jos ei niitä asiakirjoja lähetetä Digi- ja väestötietoihin. Jos papereita ei lähetettäisi DVV:hen, kyseessä olisi tosiaan lavastus. Ohjelman tekijät, mukana olevat papit ja DVV:n edustajat ovat kuitenkin vahvistaneet julkisesti, että asiakirjat lähetetään aina perille ja liitot rekisteröidään virallisesti. Etkö ole kuullut semmoista juttua, että papitkin osaa valehdella ja tehdä kolttosia? Kyllä, papitkin ovat ihmisiä ja pystyvät valehtelemaan. Tässä tapauksessa kyse ei kuitenkaan ole vain papeista, vaan valtion virallisesta rekisteristä. Kuka tahansa voi itse Mutta koitas nyt ymmärtää, että jos ei niitä tietoja lähetetä sinne, niin eihän niitä siellä ole.
Ymmärrän täysin logiikkasi. Jos papereita ei lähetettäisi viranomaiselle, liittoa ei olisi olemassa DVVn järjestelmissä, ja silloin koko homma olisi katsojille pelkkää teatteria. Se olisi teknisesti mahdollista, jos kyseessä olisi pelkkä lavastus. Syy, miksi näin ei kuitenkaan tehdä, liittyy ohjelman osallistujiin ja Suomen lakiin. 1. Osallistujien omat lausunnot. Ohjelmassa mukana olleet tavalliset suomalaiset ihmiset ovat kuvausten jälkeen kertoneet julkisuudessa omilla nimillään ja kasvoillaan, miten rassaavaa virallinen avioeroprosessi papereineen ja harkinta-aikoineen oli, kun suhde ei toiminutkaan. Jos kyseessä olisi huijaus, joku 10 osallistujista olisi jo paljastanut sen. Eli perustat siihen, että joku olisi paljastanut, mutta jos on niin kovat sanktiot, että paljastuu vaikka 1 000 000 sopimussakko, niin sehän estää tuommoisen paljastamisen. Salassapitosopimukset, NDA ja miljoonasakot ovat tositelevisiossa arkipäivää, mutta ne voivat koskea vain juonipaljastuksia ja kuvausten kulissien takaista toimintaa. Suomen laki määrittelee, että sopimussakko on mitätön jos sillä yritettäisiin pakottaa ihminen vaikenemaan rikoksesta, kuten laajamittaisesta petoksesta, rekisteriväärennöksestä tai virkavallan anastuksesta. Se höpötät taas, ei ole kukaan rekisteri väärennä, se on feikki näyttelijä, pappi tekee vihkimisen eikä lähetetä tietoa mihinkään. Missä se rikos siinä on? Rikos on petos ja virkavallan anastus, jos ihmiset luulevat menevän. Ei ne luule menevänsä oikeassa, kaikki huijaa katsojia. Jos sekä osallistujat, tuotantoyhtiö että vihkijät olisivat kaikki juonessa mukana ja tietäisivät kyseessä olevan pelkkä näyttely, laki ei sinänsä kieltäisi teatterihäiden kuvaamista. Julkisuudessa on kuitenkin useita todisteita siitä, että kyse ei ole lavastuksesta. Julkiset rekisterit. Ohjelmassa avioituneiden ihmisten siviilisääty, naimisissa tai eronnut, näkyy virallisissa rekisteritiedoissa, jotka kuka tahansa voi tilata Digi- ja väestötietovirastosta 2 eurolla. Oikeat oikeudenkäynnit. Osa ohjelman pareista on hakenut virallista avioeroa käräjäoikeuden kautta. Käräjäoikeus ei käsittele TV-ohjelmien lavastettuja eroja, vaan ainoastaan juridisesti voimassa olevia avioliittoja. Pysyvät liitot. Osa pareista, kuten Niina ja Lari tai Ville ja Anni, on pysynyt yhdessä. Ei tuo liiton pysyvyys liity tähän millään tavalla, sori vaan. Ymmärrän, mitä haet takaa. Pelkkä yhdessä pysyminen ei tietenkään todista paperitöiden aitoutta, sillä kuka tahansa voi asua yhdessä ilman avioliittoakin. Vaikka tositelevisiossa huijataan katsojia usein, tämän ohjelman kohdalla kyse on poikkeuksesta. Ratkaiseva todiste on se, että osallistujien viralliset siviilisäädyt muuttuvat Digi- ja väestötietoviraston rekisterissä naimisissa oleviksi ja eron jälkeen eronneiksi. Mutta jos ei sinne lähetetä niitä tietoja Digi- ja väestörekisteri, koitas nyt ymmärtää tekoäly jotain. Jos tietoja ei lähetettäisi DVV:hen, kyseessä olisi tosiaan pelkkä TV-lavastus ja siviilisääty säilyisi ennallaan. Asia on kuitenkin tarkistettu viranomaisilta, paperit lähetetään aina perille ja osallistujien virallinen siviili. Kuka asian on tarkistanut? Asian ovat varmistaneet ja tarkistaneet useat suomalaiset mediat ja toimittajat, kuten Ilta-Sanomat, Iltalehti ja MTV. No ja humpukilehti ja nämä Ilta-Sanomat, Iltalehti ja MTV, onko ne ihan oikeasti joku tarkistanut? Suomen laki ja Digi- ja väestötietovirasto, DVV, eivät voi valehdella median pyynnöstä tai televisio-ohjelman takia. Kun viranomainen vahvistaa tiedon, se perustuu suoraan viralliseen rekisteriin. Lisäksi ohjelman viralliset avioeropaperit ja niihin liittyvät ratkaisut ovat julkisia asiakirjoja, jotka kuka tahansa suomalainen voi tilata. No kyllä tekoäly pistää ainakin hanttiin Katja, että ne on aitoja. Mä yritin kyllä kaikkeni tämän tekoälyn kanssa. Tässä näet, Pete, mitä se sun tuleva elämässä on se tekoäly vaimon kanssa. Se on tällaista sitten. Juotai sanoi, että meikäläisen avioehdon hoiti suomalainen asian, että Thaimaassa tai oikeastaan hoiti asian avaimet käteen pakettina. Okei. Kanonsa tekoäly on ohjelman fani ja ei suostu hyväksymään, että feikki ohjelma. Näin on. Vaikea. Kyllä mä yritin kaikkeni, mutta kortit loppu tuossa periaatteessa.
Ja voihan se olla, että Iltalehden toimittajat on tarkistanut tämän jutun, mutta Katja, jos toi tosiaan totta, niin saattaa olla aika hullu, että osallistuu tuollaiseen ohjelmaan. Avioliitto kuitenkin jää papereihin ja se avioero tosiaan vie sen 6 kuukautta, vaikka olisi päivän naimisissaan. Juha taisi, että kyllähän naimisiin mennään monissa elokuvissa, tuskin niitä rekisteröidään oikeasti. Niin. Ja niissä käytetään jopa oikeita pappejakin jossain elokuvissa. Tämä oli vähän niin kuin tekoälyn vastaus siltä osin oli vähän huono. Eli esimerkiksi katsastuselokuvassa mä olin ohjelma-avustajana, siellähän mentiin naimisiin tämä päänäyttelijä, tämä Pakarinen, tämä nainen, ja mikäs tämä mies nyt oli tämä? Ei Soisalo, vaan tämä mikäs tämä nyt on? No kuitenkin katsastuselokuvassa mä olin häissä mukana jopa, ja siellä oli he menivät naimisiin, mutta onko siinä vaan, kun tiedetään, että se on elokuva, niin se ei sitten ole niin pätevä. Mutta kyllä tuo tekoäly väitti, että sieltä julkisista rekisteristä niitä on käyty katsoa, ja se väitti, että Ilta-Sanomat ja MTV ja noin on käynyt. Oliko se niin, että toi on vielä MT-formaatin juttu toi ohjelma, että jos MTV tekee tuommoista formaattia ja käy itse tarkastaa, niin mikä on uskottavuus? Mutta julkinen rekisteri, niin kuka nyt jaksaa mennä katsomaan? Että lähettäisikö nyt julkisesta rekisterit katsomaan, että onko Juha tai nyt mennyt oikeasti naimisiin? Se on vähän samanlainen, että se kiinnostus täytyy sitten olla aika kova, jos lähtee semmoista katselemaan. Eli se on vähän noiden ohjelmien kanssa, että kuka jaksaa niin paljon nähdä vaivaa, että lähtee että oikeasti tarkistaa, että löytyykö julkisista rekistereistä. Ei helvetti senti. Kanausot on muuten hyvä elokuva, niin katsastus. Katja sanoi, että niin, mikäs tässä on se kohupappi on? Sehän on ollut monessa mukana pappina, jopa Patreon Boysin musiikkivideollakin. Kohupappi. En tiedä. Kohupappi. En tiedä, mitä mahdat tarkoittaa kohupapilla. En ole katsonut noita Patreon Boysin musiikkivideoita. Vai onko niiden levy se vauhti kiihtyy? Onko se Patreon pois? Katja, varsinkaan kun tarkistaminen maksaa, oikeuden asiapirjoja, jos on tilannut, se on ilmaista ja onnistuu vain lähettämällä sähköpostiin. Katja sanoi, että joo, se on niin. Juha sanoi, että siellä pitäisi 10 päivän jälkeen selvitä Suomen rekistereistä ja asian mukaan, että ollaan naimisissa. Tarvii ensin käännökset toisinpäin ja papereiden toimittamisen suha. Ei se helppoa ole kyllä sekään. Mutta sä oot jo henkisesti valmistautunut, niin se on helpompaa. On se monimutkaista, joo. Joo. Mikä sun kanava on siinä telkkarissa? Niin meneekö se palautukseen vai vaihtoon vai mitä siinä tapahtuu? Mä katselin DNAlla, olisi ollut 150 tämmöinen striimauspuhelin, että sitä olisi voinut melkein harkita. Mulla on toi P30 Pro, mikä sinänsä on ihan hyvä, mutta mä mietin, että olisiko uusi tekniikka, uutta tekniikkaa, en tiedä. Kyllähän tuolla saa ihan hyvää kuvaa, ei se siinä ole kiinni. Mutta saisi siihen ladattua kaikki nämä, mitä haluaisi. Toki tohonkin saa, mutta se pitäisi ensin tyhjentää.
Juha, sä oot hyvä, ettei vanhentunut koko esteettömyystodistus. Se on vain 4 kuukautta voimassa. Jostain syystä, okei. Katja sanoi, että S-Pankki näköjään meinaa ostaa oma säästöpankki. Ei kai. Ei kai. Paha juttu. Se on huono juttu kyllä. Miten sitten, Katja, siinä käy, kun S-Pankkihan ei anna esimerkiksi toiminimiyrittäjille tilejä, niin sitten jos monilla on omasäästöpankissa toiminimellä on tilit omasäästöpankissa, jos S-Pankki ostaa sen, niin joutuuko toiminimet vaihtamaan pankkia, kun ei S-Pankki sitä suostu hoitaa? Vai miten kävi silloin, kun tämä yhdistyi, tämä Handelsbanken yhdistyi S-Pankkiin, niin joutuiko toiminimet hankkimaan jostain toisesta pankista sitten tilit, vai rupesiko S-Pankki myöskin hallinnoimaan niitä? Nämä on vaikeita juttuja. Kanavassa liian monta vikaa yhdessä laitteessa ja yksi vähän vakavampi vika. Minkäs merkkinen laite se oli? Kanavassa olisi toki voineet uuden laitteen toimittaa asioissa ok, mutta käy se näinkin, että rahat 2 vuoden jälkeen takaisin. Samapa tuo. Toshiba. No joo, merkki kertoo jo aika paljon kyllä, Toshiba. Oliko siinä asennettuna Google TV vai toimiko se ihan normaalisti? Mulla on toi viimeisen telkkari, mitä mä ostin, niin siinä on toi Google TV ja kyllä se käynnistäminen on aina oma juttunsa, että se hakee ne sovellukset ja internetyhteys häviää aina ja niin edespäin. Kun Finluxi se on ja se on Google TV. Finluxi tulee se kauan kestää auki ja sitten tulee se Finluxen logo siihen tai muuta ja ihan paska TV. Turkissa tehty. Katja Handelsbanken myi muistaakseni yrityspuolelle jollekin muulle, vaan tämä yksityispuoli meni S-Pankki. Okay. Google TV, juu, se on kyllä ongelman suurin ydin kaikissa telkkareissa. Eli jos mäkin tuon Finluxin käynnistän, niin kestää ensin, että se hakee, sitten siinä tulee niitä Googlen ehdotuksia ja sun pitää rämpyttää sieltä, sitten sä paat TVn päälle, sen jälkeen se samahtaa ja sitten kestää jonkun aikaa, niin tulee Finluxin vaaleilla pohja Finlux, ja se voi kestää joskus 5 minuuttia olla sitten siinä näytössä. Ja sen jälkeen tulee sitten se Google TV-merkki pyörii, ja sitten pääset vasta takaisin siihen valikkoon, mistä voit valita, että haluat ykköskanavaa katsoa. Juha, taas olet LG ja Samsung ovat parhaita älytärkkäjä, joita on ollut nyt. Mutta tuo Google TV, niin se on kauhean pilaa noita telkkareita. Kaikissa telkkareissa on joku softa. Ja mullahan on tuossa esimerkiksi on Samsungin softa, ja sekään ei ihan paras ole, mutta se toimii kuitenkin. Jos mä paan telkkarin päälle, se käynnistyy. Mutta toisessa telkkarissa voi kestää 5 minuuttia ennen kuin pääset katsoa ykköskanavaa, mikä mun mielestä on ihan perseestä. Kanava sanoo, että joo, noilla merkeillä seuraavaksi liikenteeseen. Katja S-Pankki perustelee yrityskauppaa myös strategisella kasvutavoitteella. Yhtiön mukaan omasäästöpankilla on vahva asema pienten ja keskisuurten yritysten sekä maatilojen pankkina ja yhdistyminen laajentaisi S-Pankin yritystoimintaa näihin asiakasryhmiin. Joo, eli silloin ne S-Pankki rupesi hallinnoimaan noitakin tilejä. Vituushan toi menee, Katja, kyllä me se tiedetään jo. Joo. Suomi vaan keskittyy ja aina vaan vaikeampi on hoitaa asioita. Kyllä Suomi kaatuu niin kuin kaiken kaikkiaan. Pienyrittäjät on ajettu ihan kuseen ja nyt työntekijät on ajettu kuseen ja niin edespäin. Koko ajan vaan vaikeutetaan. Jos mietitte, niin tässä 10 vuotta sitten yrittäjä yritti ja pisti kuitit pussiin ja vei kirjanpitäjälle. Se oli siinä. Mutta nyt tulee vähän väliin tulee kaiken näköisiä tunnistautumisia ja ties mitä koukeroita, että yrittäjän
ajasta menee jopa 20-30% menee pelkästään tuommoiseen tyhjän päiväiseen juttuihin. Eli ja se lisääntyy koko ajan kaiken kaikkiaan. Se on vähän niin kuin sama kuin tässä puhelimessa tavalliselle käyttäjälle, jos sä menet katsoo jotain sivuja, niin sieltä tulee aina, että hyväksytkö evästeet, joka helvetin kerta. Niin mä nyt vaan mietin sitä, että sä et pysty, ei mitenkään aika riitä katsoa, mitä ne evästeiden hyväksymiset tarkoittaa. Eli ei kenelläkään riitä aika joka kerta käydä katsoa. Se on kauhea lista, että mitä siinä toissijaiset mainokset ja kolmassijaiset mainokset ja niin edespäin. Niin toikin on sellainen kusetus, mikä meillä on tehty, että jos sä et halua mainoksia ja muita paskatietoa, niin sun pitää hirveästi nähdä vaivaa, ettet halua niitä. Mun mielestä pitäisi olla toisinpäin, että jos haluat mainoksia, niin pitäisi nähdä vaivaa, että sä näet niitä. Mun mielestä. Kun Suomi putosi puustaan, hieno ennuste tulevaisuudesta. Ja toskin aina siitä syytetään sitä EUta. Mä en nyt tiedä, onko se sitten se pahin juttu kuitenkaan. En osaa sanoa. Tässäkin muuten mä yritän katsoa, että paljonko yläpeukkui tällä lähetyksellä. En pysty sitäkään nyt katsomaan. On tämä kyllä omituista. Taas on jotain vähän muutettu. Näkyykö teillä montako yläpeukkua on lähetyksellä? Mulla mä en itse pysty katsomaan. Voi helvetti se. Juhantai sanoi, että ne evästeen hyväksynnät ovat EU-syytä, eli GDPR-hyväksynnän takia. EU vaatii ne joka tapauksessa, jos toimii EUn alueella. Okei, joo. Ei näy yläpeukkujen määrä. Mikähän tässä nyt sitten? Katsotaan, onko täällä joku roksi jäänyt pois jostain. Katsotaan. Mä kyllä mielestäni olen laittanut. Tuosta puuttu ruksi. Mun mielestä mä laitoin tuohon. Se on lähtenyt pois näköä. No nyt pitäisi näkyä. No niin, nyt näkyy, joo. Se oli jotenkin asetuksista häipynyt. Mä kyllä laitoin sen päälle, mutta... Tuleeko Pohjanmaalta pelilähetyksiä? Jos tulee pelilähetyksiä, niin nimenomaan tältä kanavalta niitä tulee. Eli se on se juttu, mutta se on enemmän sitten jotain tuommoisia syystalven juttuja, kun silloin kun tulee lunta tupaa ja jäitä porstua, niin silloin on hyvä tehdä tuommoisia pelejä, mutta ei nyt kesällä kukaan hullu pelaa mitään tietokonepelejä. Eli tässäkin aamupäivän pidän lähetyksiä sen takia, että mulla on tästä sitten hyvä säntää, kun mä ihan aamusta viitti lähteä, kun ei ole mikään paikka oikein aukikaan, niin siltä pohjalta. Mutta eihän nyt kesällä ole mitään järkeä tietokonepelejä pelata kyllä. Talven ja syksyn syksy on ehkä parasta aikaa. Keväällähän me odotetaan jo kesää. Sen takia noin putoakin paljon noin katselukerrat kesällä kanavilla, kun ihmiset tekee kesällä muuta ja nauttii kesästä. Ja mun mielestä se on ihan hyvä kyllä. Eli puhelimet pois käsistä, kun ollaan liikenteessä. Joskus huvittaa, kun käy jossain huoltoasemalle, niin perhe tulee syömään. Sitten ne menee istumaan, niin kaikki kaivaa kännykän esiin. Ne ei puhu keskenään mitään, ne rämpyttää jokainen kännykkää ja sitten tulee ruoka, sitten ne syö, mutta se puhelin on silti siinä vieressä. Katsotaan toisella kädellä tai silmällä ja samaan aikaan syödään. Ja sitten on syöty, niin sitten katsotaan puhelinta ja viedään
tarjotin pois ja jatketaan. Ne ei puhu niin kuin enää keskenään ihmiset oikein paljon mitään. Ja olen itsekin tähän sortunut, en sitä kiistä, että jossain vaiheessa tuli tehtyä niin, että kun pysähtyi tauollekin, niin puhelin käteen ja katsoi sieltä jotain ihan tyhjänpäiväistä juttua. Mutta mä en nykyisin kyllä enää oikeastaan tee sitä. Puhelin saa olla taskussa. Tietysti jos mä teen jotain videoita, se on eri juttu, mutta muuten. Oliko tuo nyt vain huono selitys mitään? Kanavassa on nykyään perhemalli, kyllä näin on. Kyllä se on vaan näin. Maailma on muuttunut. Ihminen seurustelee enemmän puhelimen kanssa kuin lähesteensä. Näin se vaan on. Ja tekoäly, kun tuosta vähän notkistuu vielä lisää, niin se lisääntyy vielä lisää toi. Kuinka moni teistä tunnustaa, että menee liikaa aikaa tietokoneella ja puhelimella? Kuka tunnustaa tai läppärillä? Mä tunnustan kyllä ainakin, että mullakin menee vähän liikaa. Vaikka mä oon hyvin paljon vähentänyt. Kuuko on tilannut? Etkö sä ole Kuuko vanha tilaaja? Ootko sä luovuttanut jossain vaiheessa? Katja, sä oot Helsingissä, oli rippileirillä ollut paha tilanne, kun sähköt oli poikki 24 tuntia, ei riittänyt puhelimessa akut. Nyt oli tapahtunut sellaista, että kakkarat hakeutui puhumaan toistensa kanssa. Voi saatana. Mutta kyllä mä ihmettelen sitä entisaikaa, kun oli nuorena, niin miten me löydettiin kaikki toisemme, kun ei oikeastaan ollut sitä lankapuhelintakaan, tai sitä ei saanut oikeastaan käyttää. Eli kun lähti ulos, niin miten siellä löytyi kaikki ne muut hunsfutit? Se on kyllä ihmeellistä. Kuinka sä oot ihmetteli eka, kun ne lähetystä tilauksissa? Juu, mä välitän näille kanaville erikseen. Välitän ne pelilähetyksiä. Sitten nyt mä teen näitä livejä vuoron perään vähän, että saadaan tätä kesää vähän tässä taitettua. Ja tämäkin kanava saa vähän enemmän huomiota. Tämä on vähän niin kuin ruvennut hyytymään. Eli jos tämä heinäkuu mentäisiin näiden 2 kanavan taktiikalla, ja katsotaan sitten, kun syksy lähestyy, mitkä on ne kuviot sitten, eihän sitä voi tietää. Mutta talvella, tai ei talvella, vaan loppusyksystä, niin mä oon nyt melkein varma, että tulee Espanjan reissu. Ja kun mä menen Espanjaan, niin mä teen sieltä live Kik-palvelun kautta, koska se on vaan rennompaa. Ei tarvi joka baarin tai ruokakaupan ohi mennä, niin ei kuulu se taustamusiikki. Se on hyvin raskasta, kun teet jonkun hyvän. Mullakin on semmoisia hyviä kävelyvideoita, missä mä kävelen ja sitten mä kävelen jonkun paikan ohi, mistä kuuluu musiikkia. Musiikki ei kuulu, kun se muutama 10 sekuntia korkeinta, ei sitäkään. 10 sekuntia kuuluu musiikkia. Mä yritän vielä välttää, että menen äkkiä ohi. Niin YouTube tulee sitten melkein, että video on estitty maailmanlaajuisesti, kun siinä kuuluu tekijänoikeus suojattua musiikkia. Sitten tosiaan pystyy sen jälkikäteen sen kohdan leikkaan pois, mutta esimerkiksi tuo Fukes, kun kävelee, niin siellä on niin paljon niitä paikkoja. Eli monta leikkausta tehdään ja sitten sä käytät hirveästi aikaa siihen leikkailuun, niin sitten se video ei enää nouse, kun siihen on tehty se, että se on estetty maailmanlaajuisesti, niin se ei nouse samalla kuin alkuperäinen. Jos alkuperälle tulee vaikka 300 kattojaa, niin tuommoinen, mikä estetään maailmanlaajuisesti kesken, niin sinne tulee joku alle 100 katselukertaa. Vaikka kuinka sitten vootat sitä. Eli tämmöistä se on. Kikki on siitä parempi, ettei tarvitse tuommoisia murettia. Ainakaan nykyisellä tavalla. Kanava on saanut tämän luurin väkivallan toimia, saa nähdä kauanko toimii. Luuria täytyy kohdella hellästi kanava, eikä roiskia ja paiskoa, että kohdella hellästi ja puhua sille lempeästi. Juha tai sitä tuli poljettua polkuperän kaverille tai sitten kylän raitille, jossa näki kaverit, tuli kyllä liikut. Niin eikö se ole Juha tai kumma, että aina niin kuin ne näkyi siellä, sama mihin aikaan sitten lähitkin, niin jotenkin ne porukka osui aina samaan aikaan sille. En tiedä mikä se, siinäkin on ollut joku semmoinen henkinen yhteys kai. Kanavassa on mut sujuvampaa kirjoittaa kuin Xboxilla kirjaan kerrallaan vaikka äänpisteitä.
Juha, tässä Kikin katselijat ovat yleensä aika nuorta porukkaa. Joo, se on nuorten kanava, niin kuin mä sanoin Janillekin tuossa aamun lähetyksessä, että ei tämmöisiä istumalivejä kannata Kikillä tehdä, koska eihän nuo nuoret jaksa mitään vanhoja ihmisiä katsoa, paitsi onhan noin niin johtajamatkassa se muija oli 50, mutta ne tekee koko ajan semmoista sekoilua, eli jos Kikkiin tekee vanhempi ihminen, täytyisi sekoilla helvetisti, jos katsojia. Mutta sitten taas nämä matkailuvideot ja tuommoiset kävelyvideot, niin näissä katsojia tulee Kikissäkin, ettei tarvitse olla semmoista sekoilua. Mutta jos kämppälivejä tekee, niin sehän täytyy olla semmoista sekoilua, että katsojia tulee. Että minkä sitten valitseekin. Mä en itseni ainakaan semmoista valita. Katja, sä oot entisajan Nokioita, saattoi paiskoja, niillä ei tapahtunut mitään. Juotaisat ei kestä kunto jatkuvaa sekoa. Ei kyllä kestä, se on totta. Se on totta. Nuoret jaksaa. Nuoret jatkaa ja jaksaa, eikä ne ajattelee huomista. Mehän tiedetään, Juha, tai tässä iässä, jos se vähän rosauttaa enemmän, niin me tiedetään, mitkä olotulot ja muut on seuraavana päivänä. Me tiedetään jo kokemuksesta, mutta nuoremmat luulee, että se ei aina tule se huono olo, eikä se välttämättä tulekaan, mutta sekin vaatii semmoista elämän kokemusta. Olisi se kova, jos Katjakin lähtisi vetää 3 päivän rännin, niin kyllä mä ihmettelisin aika suuresti. Mutta tuolla kun katsoo, jos on katsonut noita nuoria Kikissä, niin siellä on kyllä naisia melkein yhtä paljon kuin nuoria tai miehiä sekoilee samalla lailla, niin mä en oikein tiedä kyllä. Mutta tietysti sehän on noissa, että kyllä meidän suurin osa nuorisosta kuitenkin on tämmöistä kunnollista ja urheilullista porukkaa, että se on vähän niin kuin tuo netti vaan vähän ääristää tätä ajatusta. Toi on vähän tuo YouTubekin, jos mä katson sieltä, jos mä katson näin YouTubesta, se ehdottaa jotain videosta, mä katson sen, jos on joku tämmöinen hökälöintivideo, niin se YouTube ehdottaa niitä samantapaisia koko ajan, että siitä on vaikea päästä eroon, sitten ainakin tuossa telkkarissa, jos on kirjoittamaton. Juha sanoo, että juomapäivien määrä vastaa rapulapäiviä. Mä sanoisin, Juha, kyllä, että jos ottaa kunnolla alkoholi, niin 2 päivää menee vähintään jopa 3 siihen toipumiseen. Eli jos vetää pitemmän kuurin, niin kyllä se viikko menee sitten toipumiseen. Hei, muuten asiasta toiseen, tämmöisestä putkesta puhuakseni, niin voisiko joku tehdä Juhani Hannia auttaa tuossa, kun hän on YouTube-tilinsä menettänyt ja varmastikin ihan syystä, sanotaanko näin. Mutta Juhani Hanni on menettänyt tuon YouTube-tilinsä, niin voisiko häntä joku auttaa, että tekisi hänelle uudet tunnukset tänne YouTubeen? Jollain, jos on sellaista loppuaikaa, niin Juhani Hanni ottaa yhteyttä ja tekee Juhani Hannille YouTube-tunnukset, että hän pääsee tänne kirjoittelemaan, jos tarvetta on. Eli tämmöinen avunpyyntö teille. Näin mä käsitin ainakin. Tai siis ei hän näin sanonut, hän pyysi mua sen tekemään, mutta mä en lähde tekemään, koska siinä on se juttu, että mä oon niin monta kertaa ihmisiä auttanut, niin se aina kääntyy mun niskaa sitten, jos vaikka tietokoneeseen tulee virhe tai muuta, niin se on sitten mun vika, niin mä parempi, kun mä en koske kenenkään koneeseen enkä tee mitään. Mutta jos teistä joku haluaa niin auttaa tuossa Juhani Hanni, niin ottakaa yhteyttä ja sehän onnistuu etänä ihan hyvin, ei se mikään ongelma. Mullahan on näin 2 YouTube-tiliä, tämä Rautarunnari ja Pohjanmaa, ja se on ainut mitä mä käytän, niin mä en viitti tänne nyt rupea tekemään mitään lisää YouTube-tilejä. Mulla on jossain, niin tuolla niin kun mä katoin näitä säätöjä, niin mulla löytyy semmoinen kuin vanhat kirkot. Aikoinaan tein meidän kirkkoja kuvata, niin semmoinen YouTube-tili, missä ei mulla ole siellä mitään enää salasanoja eikä muuta. Siellä on vanhat puhelinnumerot ja muuta, niin ne on ollut sitten. Juota ei ole miettinyt, mihin Hanni hävisi.
Niin, se täytyisi Juha tai olla sellainen luotettava henkilö, joka tämän auton tekisi. Että se on se juttu. Se ei kummemmin nimiä mainitsematta, mutta pitäisi olla joku tämmöinen luotettava henkilö, joka tekisi tämän. Katjahan voisi olla aika varma, luotettava, mutta onko siinä sitten taas se sama pelko, että se auttaminen kääntyy sitten huonoon suuntaan? En tiedä. Mutta joku voisi auttaa Juhania pääsemään takaisin tähän nettimaailmaan. Jospa Juhanikin osaisi täällä pelisäännöillä mennä, sehän voi olla. Että Juhanikin oppisi, että pelisääntöjä pitää noudattaa YouTubessa, niin se helpottaa kyllä elämää jollain asteella. Voihan se olla näin. Joo, se on yleensä tuo auttamisen problematiikka, kun sä autat jotain, niin siinä ei aina, se ei seuraa aina hyvää, vaikka sä ajattelet hyvää, niin mäkin olen tässä YouTube-uran aika niin monta henkilöä auttanut ja kaikki tapaukset on melkein, ei nyt ihan kaikki, mutta melkein kaikki on mennyt siihen, että sitten on tullut vain paskaa niskaan, eli ei ole tarvetta nyt varta, vaikkei se mut sinänsä haittaa, vaikka tuleekin paskaa niskaan, mutta omalla tavallaan mä nyt vartavasti viitti nähdä vaivaa. Mä oon niin kuin laiskaksi tullut. Eli mä oon ollut semmoinen avulias luonne, että mielellä autan, se mua kiinnostaa pienet haasteet, mutta omalla tavalla mä oon tullut siinkin laiskaksi, että en mä viitti enää nähdä vaivaa. Oon tullut varmaan vanhaksi, voi olla näinkin. Katsotaan mitä tänään puuhailisi tässä. Tänään on torstai. Joo, paha. Noin. Juotaisi, että Suomi taisi joutua maksamaan siitä palautuksesta vielä, vai miten se kävi, Katja? Toi oli Ähtäri kyllä kallis lysti, että mitenhän toi Ähtärin kaupunki tuosta nousee, en tiedä. Vai nouseeko? Ehkä siinä käy niin, että toi Ähtäri liitetään Alavuteen, että voi olla näinkin. En tiedä, siellä on nyt tehty kaikkea uudistuksia, mutta onhan se tuommoiselle kaupungille aika iso rasti ollut. Katsotaan, että niin joutuu, kun tuli sopimusrikkomus. Jumalauta, noita Ähtärin päättäjiä varmaan on taputeltu selkään kyllä. Ensin se, kun alkoi se homma ja nyt sitten, kun se loppui. Niin. Mutta tämmöistä tämä on. Katja, sä oot uskonut, että on näkyy tässä Khamenein ruumisarkku nostaa K-kaupan kuorma-autosta. Kauppias hoitaa homma vai miten se menee?
Mites toi tarkoittaa? Eikä se K-kauppa nyt siellä Iranissakin toimii jo? USA:ssa ruumiinsaatto K-kauppa-autossa, mitä ihmettä? Niin ja Iranissa ilmeisesti. Eikö tämä Al-Khomeini ole iranilainen? Tai oli, mitä se nyt sanot? Katsotaan toi linkki, mä en tosta pysty sitä katsomaan. Katsotaanpa tuolta. K-ryhmän logolla varustettu kylmä auto näytti Khamenein hautajaissaatossa. Keskon tarroilla varustettu kylmä auto. No on kyllä oikein. Ilta-Sanomat ei olisi tapahtunut Keskoa kommentoimaan asiaa. Eli nythän se tarkoittaa sitten, kun me ostamme K-ketjussa kylmätarvikkeita, niin sitä on käytetty ruumisautona sitä ruoankuljetusautoa. Aika hurjaa kyllä. Aika hurjaa kyllä, jumalauta. Kyllä tämä maailma on hullu paikka. Eikö tuo, no joo, eikö siellä nyt ole kylmäautoja? Kai sielläkin kylmätuotteet viedään kauppoihin. K-kaupan kylmäauto. Mitäs Katja on mieltä? Ollaanko me kaikki jo nähty, mitä meidän tulee nähdä tässä? Voi vittu sentään. Ai sori, ei saisi kiroilla, mutta kyllä tämä nyt panee vähän kiroiluttaa. Että... Eikö K-kauppa on just lähellä sinua vai miten se meni? Juha taas, että joko auto on myyty sinne tai ei ole poistettu tarroja, en tiedä, mutta hullua. Niin. Joo, ja sitä ei tiedä, että onko ne auto ollut siellä muilla asioilla ja se on jäänyt sinne sitten. Otettu niin sanotusti haltuun, vaikea tiedä. Mutta oudot se kyllä tuntuu. Kati sanoo, että tämä menee koko ajan hullummaksi. Niin. Mä oon kertonut teille, että mä oon kirjoittanut kirjasarjan hulluja tarinoita hullusta maailmasta. Niin mä lopetin sen kirjoittamisen, kun tämä maailma on paljon hullumpi, mitä itse pystyy keksimään. Että se on tällaista. Hyvää huomenta, erittäin hyvin sanottu ja mukavaa torstai-aamu. Tänään lähdemme seikkailemaan taas uuden jalkapallopelien pariin. Innosta puhkuen. Juotas, että voihan se olla, että jokin Ahmet on ajanut sen sinne. Niin, voi olla, joo. Niin. On se silti outo, ettei noita ole poistettu noita tarroja. Ei saatana. Tänään täytyisi käydä ajamassa taas autolla. Mä tosiaan eilen tuon huollon tein, että 90 000 huoltoja, se oli maksoi 350 ja merkkiliikkeessä olisi maksanut 650, että 300 säästö tuli tässä nyt. Eli kyllä näissä Suomen hinnoissakin on paljon eroa, että missä huollottaa, mutta mä nyt eilen vähän ajoin silleen, ja tänään mä käyn ja ruisailee vähän, että katson, että onko mitään ongelmakohtia tai muita. Kesällä ei oikein mukava olisi tuolla tien päälle jäädä, vaikka kesällä se on parempi kuin talvella. Kanaus, että mun isäni aikoinaan toivoi elämässä, haudatkaa minut Sivan pahvilaatikkoon, ehkä tässä on ollut Irakin päällikkö samankaltainen toivo. Erittäin hyvin sanoo Roke, Ranska. Mutta miten jos se Norja tänään vastassa, vai miten ne menee? Jos Norja tiputtaakin Ranskan, mitä sitten erittäin hyvin sanottu? Heidätkö sä pyyhkeen kehää vai joko sä oot heittänyt sen kehään?
Katsotaan nyt, mitä se sanoo tää. Eikö se Ranska-Marokko? Ei se ole Norja tule, se Ranska-Marokko. Paha peli. Norja on vasta 12 päivä Englantiin vastaan. Norja ehtii palautua tuosta flunssa-aallosta. Norja on pelannut yllättävän hyvin. Joo, Norja pelaa vasta 12.7. Erittäin hyvin, se tai että runnari saa muuta kuokkaa tällä kierroksella. Ei se ole mahdollista. Mä sanoisin erittäin hyvin sanottu, että sun kannattaisi ruveta tähtään tuohon Ari Korvan kanssa tuohon 13 sijaan, niin se on realistisempi. Ei sulla ole mitään mahdollisuuksia enää mua saada kiinni. Onko meillä jo 50 pistettä eroa vai paljonko sitä nyt on? No niin mä tästä en näekään sitä. Katos Katja pikaisesti, niin paljonko mulla on tuohon erittäin hyvin sanottu ero. Onko siinä jo 50 pistettä? Ja mähän otin yhden ylimääräisen kortin käyttöön, erittäin hyvin sanottu. Mä tiedän, että tämä järkyttää sinua, mutta käytin yhden kortin nyt tässä. Ekstra kortin vielä. Ai. Ei ole kuin 30 pistettä, se on käsittämätön määrä. Eli jos yksi pelaaja saa pelissä vaikka maalin tekee sen 8 pistettä, niin ai säkin käytit boostin. No käytitkö saman boostin? Minkä sä käytit? Juosa, että oliko 98, kun viimeksi Norja oli MM-kisoissa jotain sellaista varmaan. Mutta Norjahan ei ole noin pitkälle päässyt aikaisemmin. Et nyt kun silloin Englanti vastassa, niin Englanti on voittanut vuonna 1966, eli 50 vuotta sitten. Onko sitten jo 60 vuotta? Mitä helvettiä? Niin 60 vuotta sitten Englanti voittanut. Niin siinä on kaksi joukkuetta, jompikumpi voi tehdä historiaa, mutta Englannin tietysti on pitempi matka vielä siihen historiaan. Erittäin kerro sä nyt. En kerro, pidetään hullua jännityksessä. En kerro. Mutta kyllä mä sanoisin, että jos nyt meillä on eroa 30 pistettä, niin tämän kierroksen jälkeen meillä on 50 pistettä. Mä vähän sanoin etuaikaan tämän, mutta olen pahoillani tästä. Katja sanoi, että mä sain myös tuohon Tokaan 15 pistettä eroa, kun ennen vikaa peliä meillä oli vain 2 pistettä eroa. Joo, mä oon sanonut, että Katja on kyllä Hannu Hanhi. Eli vaikka, vai pitäisikö sanoa Hanna Hanhi? Eli Katjahan on hyvä pelaaja tuossa, en mä sitä sano, mutta lisäksi sillä käy vielä helvetin hyvä tuuri, että meikäläisillä kun välillä on hyviä valintoja, niin sitten ne ottaa jonkun typerän keltaisen kortin tai jonkun tämmöisen. Ja sitten nuo vaihdot niin osuu Katjalla kyllä aina melkein nappiin, mutta on sillä kyllä paljon tuuria, kun katsoo noita pelejä, että miten niitä maaleja tulee, niin kyllä monet on niistä semmoisia, että mulle ei käy semmoista tuuria. Mutta joo, onhan Katja hyvä pelaaja, ei sitä voi väittää, mutta lisäksi onko se niin, että hyvällä pelaajalla on myös hyvä tuuri? Näinhän se voi muuten olla. En tiedä. Mitäs mieltä olet erittäin hyvin sanottu, onko Katjalla hyvä tuuri vai onko se hyvä pelaaja, jos jompikumpi pitäisi näissä valita? Mä itse sanoisin kyllä, että se on hyvä pelaaja ja lisäksi sillä on hyvä tuuri. Aika hyvin tässä on tänään ollut paikalla katsojia, vaikka tämän kanavalle mä en ole tehnyt liveä ties milloin viimeksi, monta vuotta aikaa. Niin tässä on kuitenkin parhaimmilla 20 katsojaa, että onhan tämä nyt ihan hyvin, tämäkin kanavalle pystyy näitä tekemään ja niin edespäin. Tämä helpottaa vaan mun meikäläisellä vähän, kun mulla on lisäksi vielä tuon StreamYardia käytän, niin mä pystyn nyt jakamaan sen 20 tuntia 2 kanavalle, niin mä saan periaatteessa 40 tuntia
käyttää tuota StreamYardia. Kaitissa Tuurilan laivatkin seilaa, vai miten se meni? Erittäin hyvin sanoo, että eiköhän Katja ole hyvä pelaaja, sehän paneutuu aika paljon peleihin. On se hyvä, joo, ei sitä pysty kiistämään. Kuukohan on tietysti eri mieltä tästä, mutta se on totta, joo, on hyvä pelaaja, mutta lisäksi on hyvä tuurikin. Välillä on kyllä semmoisia pelejä, kun katsoo, niin että ei voiko sanoa, että kylläpä Katjalla kävi tuossa kohti tuuri. Lisäksi toki hyvä pelaaja. Huomenta vaan Penakurri. Mitäs Pena, oletko sinä hyvä vai onko sulla vaan hyvä tuuri vai miten menee? Mä oon taas periaatteessa, vähän niin kuin akuankka, että mulla on pirun huonoa tuuria välillä. Eli monissa asioissa niin mulla on kyllä pirun huonoa tuuria. Joskus on ollut hyväkin tuuri, onhan akuankallakin ollut, se on saanut joskus perintöä tai jotain muuta ja niin edespäin, mutta pääosin elämässä on se huono tuuri. Ja se yleensä alkaa aamulla, kun potkaisee tuon pikkuvarvaan pöydän kulmaan, niin siitä se yleensä alkaa se päivä. Näin se vaan on. Mutta toisaalta, jos kokonaisuutta laskee elämässä, niin kyllä aika omalla tavalla on hyvä tuuri ollut huonoissa kohdissakin. Penäisellä tuurilla mennään, ei tiedetä eikä osata, oppi tulee kantapään kautta. Niinhän se tulee, mutta kun me ei muisteta sitä oppia. Mä tuossa aikaisemminkin puhuin, että kun mietit, että ihmisilläkin on monen miljoonan vuoden evoluutio, silti me lyödään toi pikkuvarvas tuohon pöydän kulmaan, niin miten se on mahdollista, ettei geeneihin jää tämä tieto? Että ihminen lyö aina vaan uudestaan. Uudet sukupolvet ja aina pikkuvarvas osaa tuohon pöydän kulmaan osua. Juha taas mukavasti kirjoille lähtee päiväkäyntiin. Joo. Tässä muuten Juha tai semmoinen juttu, että mä oon itse lopettanut kiroilun. Eli kun jos mä lyön ton jalan tuohon johonkin paikkaan, vaikka tuossa yllättäen pikkuvarpaan, niin mä sanon, että aha, tätä taas tai jotain muuta. Että mä en enää viitti kiroilla, koska se on niin jokapäiväistä. Tai nyt ihan jokapäiväistä usein sattuu. Sama kun mä menen autoon, niin mä kolautan siihen ovenpieleen pääni aika usein. Varsinkin jos mä teen jotain muuta, niin mä vaan sit hieroin, että tämmöinen tapaus. Että ei jaksa enää kiroillakaan, se on niin normaali. Aika usein silleen, kun autoon menee, niin ei istu silleen kunnolla sinne, niin kolauttaa päänsä siihen ylös. Ja sama mikä auto ja niin edespäin. Se on kyllä outo juttu kanssa. Miten se voi aina kolahtaakin siihen oven pieleen? Se muistaa sitten jonkun aikaa ja sitten se käy taas uudestaan. Mitäs näitä muita tämmöisiä on? Pikkuvarppaan lyöminen johonkin kulmaan ja sitten on tämä autoon menee, niin oven pieleen pää kolahtaa. Joskus aikoina oli näitä mehupurkkeja, mitkä avattiin, tämmöinen tetra, niin ne oli kyllä ihan perseestä. Niiden kanssa joskus aamulla tapella ihan tosissaan, että ne sai. Sitten oli mehut pitkin pöytää. Kyllä tuo omalla tavallaan tuo kierrejuttu on nyt hyvä siinä. Juha taisi on sama vika täällä, kun katot vielä matalammalle, niin todennäköisesti melkein aina kolahtaa pää oven pieleen. Joo. Ja yksi on muuten semmoinen juttu vielä, kun kenkäteline on tuossa eteisessä. Ja siinä on semmoinen pieni koroke, mihin kengät nostetaan näin. Ja sitten välillä aina kun jotain hosut tuossa ja lähet ja rupeat ottaa kenkiin, niin otsa kolahtaa tuohon hattuhyllyyn. Et sekin on niin useasti tapahtunut, että jos siitäkin olisi 100 saanut kerran, niin olisi rikas mies kyllä. Joo, me keskusteltiin äsken toi K-kauppa. Katja laittoi siitä linkin, että oli toi Keskon kuorma-autolla viety ruumista. Ja mitäs nyt K-kaupan kylmätuotteet, jos ne tuodaan samalla autolla, vaikka ei siis sinänsä ole mitään merkitys, mutta henkisille ihmisille voi kyllä olla merkitystä. Eli ei ollut hyvä juttu toi. Kesko, hei, nyt vähän ryhtiä. Ei ollut kyllä hyvä juttu toi.
Onko Suomessa sitten niin paremmat kylmäautot? Voimmeko uskoa näitä halvemmat? En tiedä. Mutta oli kyllä omituinen juttu. Jos ne hakee Iranista jotain vihanneksia tai muita. Mitä kylmätuotteita Iranista tuodaan Suomeen kylmäautoilla? Iranista Suomeen tuotavat elintarvikkeet ovat pääasiassa kuivatuotteita, kuten pähkinöitä, erityisesti pistaasipähkinöitä, taateleita, rusinoita, mausteita ja kuivattuja hedelmiä, jotka eivät vaadi kylmäkuljetusta. Lämpötilasäädellyillä kylmäautoilla maanteitse tuotavien tuotteiden osuus on erittäin vähäinen EU:n tiukkojen elintarvike- ja tuontirajoitusten sekä pitkän kuljetusmatkan vuoksi. Mutta tuossa oli vaan uutisissa tänään, että ajat ollaan Iranissa viety kylmäautolla haudattavaksi. Aivan, ymmärsin kysymyksesi aluksi väärin ja luulin sinun tarkoittavan kaupallisia elintarvikkeita. Kyseessä on uutinen Iranin korkeimman johtajan, ajatollah Ali Khamenein, kuolemasta ja hautajaisista. Poliittisesti ja uskonnollisesti merkittävien henkilöiden menehtyessä ruumiin säilyttämiseen ja kuljetukseen. Mutta miten on mahdollista, että siellä käytetään Keskon kylmäautoa? Vanhat ja käytöstä poistetut suomalaiset kylmäautot ja perävaunut myydään usein ulkomaille käytettyinä. Logistiikkayhtiöt ja autokauppiat ostavat Suomessa elinkaarensa päässä olevia ajoneuvoja ja laivaavat niitä eteenpäin esimerkiksi Lähi-itään, Itä-Eurooppaan tai Afrikkaan. Ostajat eivät usein poista vanhoja teippauksia tai yritystunnuksia, kuten Keskon tai K-ruuan logoja, minkä vuoksi suomalaisia kylmäautoja voi näkyä liikenteessä hyvinkin kaukana alkuperäisestä kotimaastaan. No tekoäly ratkaisi tänne, että ne on käytöstä poistettu ja mitkä on myyty tuonne Lähi-itään. Se ongelmahan ratkesi siinä, ei niillä samoilla kuljeteta sitten kauppoihin tavaraa. Katsotaan, että ainakin siinä on kunnon jäädytys, kun videon näkyy, kun ne ovat höyryt. Joo, se on käytöstä poistettu auto ja ne ei vaan poista niitä tarroja siitä, että tämä on tämmöistä, joo. No hyvä, Kesko saa ehkä tästä puhtaat paperit, vai saako Katja? Pitäisikö Keskon poistaa tunnukset, jos ne myy ne eteenpäin? Mutta tämä selvensi sen, että vanha Keskon auto ja se on juotansa tuohon se loogisin syy ja todennäköisiä. Ja kanava sanoo, että kylmää kyytiä joka tapauksessa. Katsotaan, ehkä ne Lähi-idässä kuljettaa tuolla samalla kauppoihin. Niin, mutta me emme tiedä, Katja, sitä. Niin. Penasot Kesko ei ole kommentoinut. Joo. En mä tiedä, tarviiko tuossa kommentoida. Mitä te olette mieltä? Onko Keskolla mitään tarvetta tuossa kommentoida? Jos on käytöstä poistettu ja muutu ulkomaille, niin vaikka me ihmiset tietysti miettimään aina tämmöisiä hengellisiä asioita, mutta käytännön asiat menee siitä yli. Sanoisin näin. Muistakaapa yläpeukut lähetykselle, paljonko niitä on nyt satanut tänne. Ja hypettää toki saa myöskin. Katsotaan tuosta, jos painetaan. Eihän tämä sivu edes päivity. No. Kaita se kautta. 15 yläpeukku, kiitos. Se on aika hyvä määrä tämmöiselle Pohjanmaan kanavan live-video. Erittäin hyvin sanottu, vaatii Keskon päättilin. Juha sanoi, että miten hypetetty, täällä ilmeisesti Taimaassa ei ole sitä vaihtoehtoa. Se on silloin, kun painaa sen yläpeukun, niin siihen tuli sitten, että hypetään. Mutta se ei tule kaikissa videoissa, mutta jossain se tulee. Mä en tiedä, millä logiikalla se niin sitten näitä. Ei kun hei, hetkinen.
Tämä Pohjanmaan kanava ei ole yhteistyökomppani, tässä ei varmaan ole hypetystä, en tiedä. Katja sanoi, että Keskolla on käsittääkseni vaatimus, että alihankkija pitää poistaa tarrat, kun se lakkaa ajamasta Keskon ajoa. Se ei nähtävästi oikein toimi se määräys. No ei näköjään, joo. Juha sanoi, että ei tule ainakaan tässä. Joo, mä en oikein tiedä noita hypetyksen logiikkaa, että miten se menee. Miten se menee ja mistä sen näkee. Mä jonkun sun videos Juha katoin ja painoin yläpeukkuja ja mä hypetin sitä, mutta en mä nyt muista mikä video se sitten oli. Se ei tule aina se hypetys. Mullakin se tulee aina silloin tällöin, että siinä on varmaan joku syy, mutta en mä oikein ole perehtynyt. Erittäin hyvin sä oot live ja pystyy hypettää vasta jälkeen. Joo, voi olla näin, että se Juhan videohan ei ollut live, mitä mä painoin ja hypetin. Katsotaan, kysypä tekoälyltä. Okei. Okay. Miten tämä YouTuben hypetys toimii? Pystyykö lähetystä liven aikana hypettämään vai vasta liven jälkeen? YouTubessa uusi Hype-hypetystoiminto on suunniteltu auttamaan erityisesti pienempiä ja nousevia sisällöntuottajia, kanavia, joilla on 500-500 000 tilaajaa, saamaan videoilleen enemmän näkyvyyttä. Vastauksena kysymykseesi, live-lähetystä ei voi hypettää liven aikana, vaan vasta sen päätyttyä. Tässä on tiivistettynä, miten toimii käytännössä. Eli ensimmäisen 7 päivän aikana voi tämmöistä liveä jälkikäteen hypettää. Eli noin, missä mä oon hypettänyt, ne ei olisi livejä ollut. Se on näin yksinkertaista. Ja loogista, koska mä oon aika vähän livejä kattonut kyllä. Ja eilen katoin johtajan matkas jonkun aikaa, kun olin syömässä Italiassa. Ja mua kiinnosti se Italian pizzat ja hinnat. Pirun kallista on ainakin tuolla Italiassa. Mutta joo, muistakaa nyt jälkikatsojat sitten hypettää, arvoisat jälkikatsojat. Kanavasat 3 kertaa pystyy muuten hypettämään saman video, pitää vaan poistua ja vasta video uudestaan ja hype. Okei. Mutta miettikää, mä katsoin noita italialaisia pizzoja, eli eihän siihen tule jumalauta kuin 2 täytettä ja ne on ihan semmoisia lättyjä. Ne poltetaan vaan niin kovassa uunin lämmössä, mutta mä en oikein tiedä, että mikä se. Kyllähän Suomessa pizzat on parempia, kun me saadaan täytteitä niin paljon kuin me halutaan siihen. Toki hinnat on Suomessakin aika korkeat, mutta siis eihän tuolla Italiassa on semmoinen vehnälätty, missä on tomaattikastiketta ja sitten jotain sipulia. Siinä on meidän pizza. Ei helvetti. Mun mielestä oli hauskaa tuossa livessä, kun oli tämä johtajan matkassa. Sekin on semmoinen, niin sanotaanko se on niin semmoinen metsäläinen, voisiko sanoa näin. Niin se toi sille pizzaa siinä ravintolassa ja sitten se halusi siihen valkosipulia, eli garlikkiä se hoki koko ajan. Ja pizzan tekijä sanoi, että ei siihen pizzaan tule valkosipulia. Johtuuko se siitä, että niillä on niin tiukat ne reseptit, että ne on kuitenkin valmis pizzoja, mitkä vaan lämmitetään. Mutta joka tapauksessa siihen ei tullut valkosipuli, niin tämä johtaja teki sillä tavalla, että se hyppäsi pöydästä ylös, kävi siinä viereisestä kaupasta hakemaan valkosipuli, tuli takaisin pöytään ja pilkkoi siinä valkosipulia. Sitten kun pizza tuli, niin se laittoi siihen valkosipulia. Eli jotenkin tulee mieleen nämä entisajan suomalaiset seiväsmatkat kyllä. Joo, no kyllä se toisessa paikkaa. Morjesta vaan, Kerppeni. Como estas? Tulihan toi omalla tavallaan kyllä hauska jutska. Juontaja sanoi, että täytyy sanoa, että Suomessa on mielestäni parhaat pisseet. Esimerkiksi Bangkokissa syötiin pizzoja eilen ja koko oli noin 30 senttiä alkaisia. Hinnat kalliimmat, entäs Suomessa? Niin, plus hinta kalliimpi kuin Suomessa. Joo, kyllä Suomessa pizzat on aika hyviä, monetkin, ei kaikki toki. Mutta tuo Italian pizza tuntuu ihan oudolta, että siihen ei tule oikeastaan mitään ja se maksaa maltaita.
Että kyllä nuo hinnat, niin kuin, täytyy olla rikas, että on varaa matkustaa Italiassa. Ja mä en muutenkaan tykännyt, mä en tiedä miksi ihmiset ihannoi Italiaa. Mun mielestä se vaikutti, voinko sanoa jopa tylsältä paikalta. Juotaan, sä oot 2 täytettä vaan per pizza. Niin no, se on joo, just näin. Se on se Italian tyyli. Ja maksaa sen 20 kuitenkin, että kyllähän Suomessa on pizzat jopa halvempia ja saat täytettä. 4 täytteelläkin saa alle 20. Tai nyt rupeaa vähän kiikunkaa, kun hinnat on noussut. Mutta tiedätkö Juha, tai mikä Suomen pizzeriossa on se huijausjuttu? Siellä ei varmaan ole sitä, mikä on Suomen, mitä pizzeriat huijaa meitä asiakkaita. Tai voinko mä sanoa edes, että se on huijaus, koska me suostumme siihen, niin onko se sitten huijaus? No sanotaan, että pieni tämmöinen huiputus, vai onko se huiputus? Ja jos me kerran suostumme maksamaan sen, niin onko se kumpikaan näistä? Mutta arvaatko Juha, tai mikä Suomessa on se juttu? Miten pizzat höynäytetään? Ai kinkku ei ole aitoa, täällä olisi Parman kinkku. Joo, sekin on tietysti, että kinkku on puristetta, mutta mä en sitä tarkoita. Koska eihän se sinänsä vaikuta siihen hintaan, että onko se kinkku vai puristetta, se on sama hintainen. Mutta semmoinen, mikä vaikuttaa tuon pizzan hintaan, missä meitä koijataan, apinaa koijataan. Mutta ei onneksi ole kaikissa paikoissa, mutta kotipizzassa esimerkiksi on. Eli jos käytte kotipizzassa, niin kiinnittäkääpä huomiota. Juota ei hoks. Okei, mä kerron sen. Eli kun me mennään pizzeriaan, niin pizzaanhan kuuluu aina valkosipuli. Eli entisaikana se oli merkattu mausteeksi. Nyt se on lisuke. Eli jos mietit, että jos pizzaan otat valkosipulin, niin se maksaa 50 senttiä. Eli kilohinnaksi tulee silloin noin 300 euroa. Eli on aika kallista tuo valkosipuli näissä pizzerioissa. Ja sitten jos se riippuu vähän määrästä, niin joissain tapauksissa on jopa euro pyydetään tuosta valkosipulista. Ja silloin mä laskin 450 euroa kilohinnaksi, kun katsoin tuossa yhdessä paikassa. Niin on se kova hinta valkosipuli, 450 euroa, kun kaupasta kuitenkin se lähtee alle 10 kilo reilusti. Erittäin kotipizzassa pitää ostaa vesikin erikseen. Joo, ja sitten jossain pizzeriossa on silleen, että jos sä halkaset sen pizzan, niin sekin pitää maksaa erikseen. Ja kyllä rahastus on vaan lisääntynyt. Mutta sen takia mä hain tuon Grandiosa pizza eilen ja pistin valkosipuli päälle, niin 3,50 ja valkosipuli osuus siitä ei ollut kovin kummoinen. Juhantaa, että täällä sillä hinnalla saa jalkosipulia 100 kiloa. Joo, eikö se ole mielenkiintoista? Monikaan ei ajattele, mitä ne maksaa tuosta valkosipulista. Ja periaatteessa niiden pitäisi Oregonakin laittaa maksulliseksi, niin sitten alkaisi olemaan. Mutta nehän ottaa nyt valkosipulista 300 euron kilohintaa ja sitten lisäksi, jos sä halkaset pizza, niin siitäkin joutuu maksaa erikseen. Ja onhan se mennyt naurettavaksi. Mä en muista olisi kotipizzasta tämä, mutta jossain pizzeriossa on. Ja he perustelevat sillä, kun henkilöt tulee ottaa pizzaa, niin molemmat heistä ottaa salaattia. Mutta sehän voisi sanoa se myyjä vaan, että jos te otatte halki, niin kuuluu vain yksi salaatti. Eli silloin se on ihan loogista, mutta mä en yleensä pizzaan kyllä ota edes mitään salattia. Ei salatti kuulu pizzaan. Ananas toki kuuluu. Sekin on outo keskustelu, että kuuluuko ananas pizzaan. Mitä helvettiä? Siihen kuuluu kaikki, mitä asiakas haluaa. Mitä se kellekään kuuluu, että syökö joku asunnossa? Mitä se kuuluu kellekään, syökö joku pizzassa ananasta vai kuoriperunaa? Mitä se kellekään muulle kuuluu? Jos joku haluaa pizzan täytteellä, niin se ottaa.
Mä en tiedä, miten joku jaksaa vahtaa jonkun toisen pizzaa, että mitäs toi nyt syötyä. Ui kun kauheita, sillä on ananas siellä. Hui. Yöunet meni. Joo, me keskusteltiin Kerppeni toi K-kauppa jo pari otteeseenkin toi K-ryhmä Keskon kylmää. Juotailla kasvaa ananasta takapihalla, kestää pari vuotta kasvattaa se yksi ananas, okei. No kyllä sillekin hintaa pitää sitä kastella kuitenkaan, ettei sekään ihan ilmaiseksi tule. Miksi banaani on tertussa? Se on ihan tertun oma asia. Tähän me voimme hyvin Penakuri lopettaa tämän. Tämä oli hyvä heitto tämän lähetyksen loppuun. Kiitos kaikille ja muistakaa jälkikatsojat, hypettää ja tykätä videosta. Ja seuraava video tulee taas Rautarunnari-kanavalle. Näin tämä menee, niin mä pystyn käyttämään tätä StreamYardia pitempään näin. Ja se on ihan luvallista, että sitä ei tarvitse väittää, että teekö mä väärin tai oikein. Mä teen ihan niin kuin pitääkin tehdä. Eli tämä helpottaa tätä videoiden tekemistä. Juu, palataan asiaan taas ja mukavaa päivänjatkoa ja jännitellään seuraavaa peliä sitten.